iltaa, arvoisa yleisö. Erityisen miellyttävä nähdä teidät täällä näin runsas lukuisina ja lämpimästi tervetuloa Helsingin yliopiston Studia Generalia luentosarjan syksyn ensimmäiselle luennolle. Minun nimeni on Jouko Rikkinen, olen Helsingin yliopiston kasvitieteen professori ja myöskin tämän Studia Generalia luentosarjan tieteellisen ohjausryhmän jäsen, ja siinä ominaisuudessa toimin tänään puheenjohtajana täällä. Kun katson näitä kasvoja tässä edessäni, niin huomaan, että täällähän on monia tuttuja. Olemme nähneet aiemminkin tuolla Portaaniassa, ja näähän on perinteisesti jo 4 vuosikymmenen aikana näitä Studia Generalia luentoja pidetty, ja perinteisesti Portaanian isossa salissa, kuten monet teistä muistaa. Nyt kuitenkin kokeillaan näitä aivan uusia tai uudenkarheita tiedekulman tiloja, ja toivottavasti nämä osoittautuu toimiviksi meille tänään. Tervetuloa myös kaikille teille, jotka seuraa striimattua lähetystä joko siinä viereisessä huoneessa tai sitten kauempana Suomessa. Yksi syy, miksi ollaan näihin uusiin tiloihin siirretty, on nimenomaan se, että täällä näiden luentojen tallennus, myöskin keskustelun tallennus, käy paljon kätevämmin, ja toivottavasti se sitten heijastuu myöskin kuvan ja äänen laatuna siellä kotikatsomoissa. Muistutan teitäkin kaikkia, että näitähän voi sitten vapaasti käydä katsomassa jälkikäteenkin näitä luentoja, eli ne tallennetaan ja ne löytyy sieltä Studia Generalian verkkosivulta. Varmaankin tän illan luento ilmestyy sinne, jos ei huomenna, niin kuitenkin tässä aivan lähipäivinä. No niin, kuten olette huomanneet ja käyneet syöttiin, tänä syksynä meillä on koko syksyn ajan teemana todennäköinen tieto. Ja nimenomaan niin, että nämä todennäköinen, tai tämä sana todennäköinen on kirjoitettu erikseen. Eli kyseessä ilmeinen sanaleikki, jonka moni varmasti yhdistää tähän tämänhetkiseen keskusteluun, jota tuolla tiedotusvälineissäkin usein käydään. Ja siihen, että näinä aikoina aika usein ja rajustikin kyseenalaistetaan tieteellisen tiedon olemusta ja luotettavuutta. Ja tähän tietysti Studia Generalia haluaa paneutua tänä syksynä. Eli kaikissa syksyn luennoissa nyt sitten on teemana tavalla tai toisella todellisuus, totuus, todellisuuden kuvaaminen ja myöskin se, kuinka tieteellistä todellisuutta kuvaavia välineitä jatkuvasti kehitetään. Eli tässä mielessä olemme monessa mielessä ihan tieteen ytimessä tämänkin syksyisen teemamme kanssa ja toivottavasti ajankohtaisia myöskin. No meidän tapanammehan on viime aikoina ollut se, että kunakin iltana on kaksi esiintyjää, niin tänäänkin. Vieläpä niin, että he lähestyvät sitten tätä illan teemaa eri näkökulmista. Tänään hiukkasfysiikan ja sosiologian näkökulmista, jotka ensi ajatuksella ovat aika kaukana toisistaan. Mä haluaisinkin nyt sitten esitellä nämä illan esiintyjät. Ensimmäinen luento, siis vielä tämän illan kulkuun sen verran, että ensin kuunnellaan ensimmäinen luento. Sen jälkeen sitten esittelen toisen luennoitsijan ja kaikki kysymykset ja keskustelu on sitten varattu näiden molempien luentojen jälkeiselle ajalle, eli kuunnellaan ensin molemmat esitykset. Ja meillä on tänään tosiaan esiintyjinä apulaisprofessori Aleksi Vuorinen, joka tuolla jo seisoo täysissä valmiusasennossa, kertoo meille tosiaan hiukkasfysiikasta, ja toisena esiintyjänä sitten dosentti Leena Suurpää, joka istuu siellä pöydän ääressä odottaa omaa vuoroaan. Ehkäpä Aleksista nyt sitten ensin lyhyt esittely, eli hän on tosiaan teoreettisen hiukkasfysiikan apulaisprofessori Kumpulasta. Hän tutkii alkeishiukkasista koostuvan aineen ominaisuuksia erilaisissa fysikaalisissa systeemeissä, ja nyt puhutaan aika isoista systeemeistä.
varhainen maailmankaikkeus siitä neutronitähtiin ja tällaisiin. Hän väittää, että luonto ei ole erityisen salaperäinen, vaan kaikki havaittavat tai havaittavat perusluonnonlajit ovat samoja havaitsijasta, ajasta ja paikasta riippumatta. Ja varmasti tänään hän tekee parhaansa vakuuttaakseen meidät kaikki tästä asiasta. Luonnontieteissä kaikkein arvokkainta tietoa ovat hänen mukaansa mittausten avulla saatavat tulokset. Teorioiden kohdalla taas tärkeimpiä perusvaatimuksia ovat todennettavuus sekä kyky tehdä kvantitatiivisia ennusteita. Ilman näitä perusasioista ei Vuorisen mukaan voi puhua luonnontieteestä lainkaan. Pitemmittä puhetta toivotan Aleksi Vuorisen tervetulleeksi. Kiitos. Joo, tervetuloa myös mun puolestani tähän tämän illan tilaisuuteen. Eli mun aiheeni tosiaan on todellisuudesta ja vähän tiedostakin hiukkasfyysikon näkökulmasta. Mä siis tässä edustan todella niin kuin kovia luonnontieteitä, hiukkasfysiikkaa, ihan erityisesti teoreettista hiukkasfysiikkaa. Tulen puhumaan sekä siitä, että miltä luonto ja todellisuus näyttää näin hiukkasfyysikon silmin, ja vähän myös sanomaan siitä, että mitä tieto näin fyysikon näkökulmasta on. Tämän seuraavan reilun puolituntisen aikana mä tuun käymään läpi erilaisia systeemeitä aika lailla pienimmistä mahdollisista suurimpiin mahdollisiin. Tässä vasemmalla meillä on kuva, elektronimikroskoopilla otettu kuva atomista, ja tämä liittyy siihen, että ihan ensimmäiseksi mä tuun kertomaan siitä, että miltä maailma näyttää kaikkein pienimmillä skaaloilla ja minkälaisin tavoin me sitä tutkitaan. Seuraavaksi tuossa on itse asiassa mun oma tytär Matilda, nyt 10 kuukautta ekaa kertaa pääsi kosketuksiin ruohon kanssa viime kesänä tai tänä kuluneena kesänä. Ja vähän tähän liittyen mä puhun, tai tämä kuva liittyy siihen, että mä tuun myös puhumaan siitä, että miten tämä meidän kokema hyvin arkipäiväinen todellisuus, arkitodellisuus suhtautuu sitten siihen vähän epämääräisempään kvanttimaailmaan, mitä mä ensin kuvaan. Ja sitten kolmas teema tässä puheessa liittyy siihen, että miten ne meidän havaitsemat suuren skaalan luonnonlait oikein syntyy, miten ne ilmaantuu, kun karkeistetaan kuvausta, eli katsotaan ei pelkästään yksittäisten hiukkasten ominaisuuksia, vaan vähän isompien systeemien ominaisuuksia. Mutta aloitetaan ensin hyvin pienestä, eli miltä todellisuus, havaittava luonnontieteellinen todellisuus näyttää alkeishiukkasten tasolta ja minkälaisin keinoin me sitä tutkitaan. Eli tässä yhteydessä ehkä se ihan ensimmäinen havainto on se, että se tieteenala, mitä mä edustan, hiukkasfysiikka, se pyrkii vastaamaan hyvin yksinkertaiseen kysymykseen, melkein filosofiseen kysymykseen. Eli jos ruvetaan hajottamaan ihan tavallista ainetta, vaikka tätä kaukosäädintä tässä osasiin, niin pystytäänkö me aina vaan menemään yhä pienemmän ja pienemmän pituuskaalan objekteihin, vai tuleeko jossain vaiheessa jonkinlainen raja vastaan? Onko olemassa jotain luonnon sellaisia osinsa jakamattomia perushiukkasia, mistä kaikki koostuu? Ja tämä on tietysti kysymys, jota on kysytty hyvin pitkään, ei vain kymmenien tai edes satojen vuosien, vaan tuhansien vuosien ajan. Ja tässä toivottavasti näkyvässä kuvassa mun mielestä aika kivasti näytetään, että mikä vastaus siihen kysymykseen, että kuinka monesta perusosasesta kaikki aine luonnossa koostuu, mikä vastaus tähän kysymykseen on kunnakin ajanhetkenä ollut vallitseva. Eli mä en nyt mene ihan yksityiskohtiin kaikkien näiden eri vaiheiden kuvaamisessa, mutta se, minkä ihan kvalitatiivisella tasolla tästä käyrästä näkee, joka menee selvästi jonkun yhden tai kahden ja sitten monen sadan välillä, on se, että tässä käyrässä on tietynlaista aaltoliikettä. Välillä on pitkiä ajanjaksoja, jolloin tehdään kokeellista tutkimusta, löydetään uuden tyyppisiä aineen perusosasia. Yhtenä esimerkkinä voisi mainita sen, että kun löydettiin aina uusia alkuaineita, tajuttiin, että jokaista alkuainetta vastaa tietty atomi. Ajateltiin, että nämä atomit on kaiken perusosasia. Kunnes sitten jossain vaiheessa tuli vastaan se toteamus, se voi olla joko kokeellisessa tai teoreettisessa tutkimuksesta tuleva läpimurto, jossa ymmärretään, että kaikilla näillä hiukkasilla onkin samanlainen alirakenne. Yksi tämmöinen hyvin dramaattinen kohta oli se, kun tajuttiin, että kaikki atomit koostuu elektroneista, protoneista ja neutroneista. Eli siinä kohtaa tämä luku hyppäsi alas aina 3 asti. No, tällä hetkellä me eletään sellaista ajanjaksoa, johon on eletty muutama 10 vuotta, jolloin yhä uusia alkeishiukkasia on löydetty.
Mä kohta tuun kuvailemaan sitä, että mitkä tämänhetkisen käsityksen mukaan on alkeishiukkasia. Mutta kukaan ei tietenkään tiedä, että mihin tämä käyrä tulee tulevaisuudessa johtamaan. Tuleeko se nousemaan yhä? Tällä hetkellä tuo luku on itse asiassa 17. Tuleeko se olemaan muutaman vuoden päästä 20? Tuleeko jossain vaiheessa semmoinen havainto tai teoreettinen ymmärrys aineen rakenteesta, jonka pohjalta me ymmärretään, että kaikki koostuukin vaikka värähtelevistä supersäikeistä. Tiedä häntä. Mutta asia, joka on myös hyvin tärkeä ymmärtää tässä kohtaa, on se, että kun me tutkitaan ainetta yhä pienemmän ja pienemmän pituuskaalan, pienempään ja pienempään pituuskaalan asti, niin se on, silloin me joudutaan tutkimaan ainetta yhä korkeammilla ja korkeammilla energioilla. Tämä on itse asiassa ehkä vähän epäintuitiivinen asia, mutta tämä liittyy ihan siihen perusjuttuun, että jos me katsotaan vaikka näkyvällä valolla mikroskoopin avulla aineen rakennetta, niin se valon aallonpituus antaa tietynlaisen alarajan sille pituuskaalalle, jonka rakennetta me pystytään tutkimaan. Jos me halutaan sitä aallonpituutta pienentää, meidän täytyy suurentaa tämän valon frekvenssiä ja sitä kautta energiaa. Ja tämän takia tämän hetken hiukkasfysiikassa, jos me halutaan tutkia vielä pienempiä aineen rakennesosasia kuin mitä tällä hetkellä tunnetaan, tällä hetkellä voisi sanoa, että me tunnetaan fysiikka, luonnon rakenne jonnekin tuonne 10⁻²⁰ metrin kohtaan asti. Jos siitä halutaan mennä vielä eteenpäin, niin täytyy rakentaa entistä isompia, entistä hiukkaskiihdyttimiä, joissa törmäytetään hiukkasia toisiinsa entistä suuremmilla energioilla. Ja tämä on hyvin kallista. Tämän hetken suurimmat hiukkaskiihdyttimet maksaa useita miljardeja euroja, joten ihan helppoa tämä aineen pienen skaalan tutkimus ei ole. No mikä sitten on tämän hetken ymmärryksen mukaan, mitkä on luonnon perushiukkasia? Itse asiassa mä mainitsin jo, niitä on 17 kappaletta, ne on tässä kaaviossa esitetty. Ne jakaantuu oleellisesti kolmeen eri ryhmään. On olemassa niin sanottuja ainehiukkasia, kvarkkeja ja leptoneja, joista koostuu esimerkiksi protonit, neutronit sekä tietysti sitten elektronit, eli atomit saadaan rakennettua näistä osasista. Lisäksi meillä on vuorovaikutusten välittäjähiukkasia, gluoni, joka välittää vahvaa ydinvoimaa, fotoni, joka välittää sähkömagneettista voimaa, ja W- ja Z-bosonit, jotka välittää heikkoa ydinvoimaa. Näitä hiukkasia on yhteensä 17, koska sitten vielä lisäksi on olemassa tämä Higgsin hiukkanen, joka eroaa vähän muista. Sen rooli on antaa kaikille muille alkeishiukkasille massa hyvin varhaisessa maailmankaikkeudessa, tai varhaisessa maailmankaikkeudessa tapahtuneessa niin sanotussa sähköisheikossa faasitransitiossa. Sitten on vielä tietysti yksi sellainen luonnon perusvoima, joka ei kuulu tämän standardimallin piiriin, nimittäin painovoima. Painovoimalle ei ole pystytty luomaan tai keksimään kvanttimekaanista vastinetta, eli gravitaatio on ihan klassinen teoria, ja sen takia me ei tiedetä, että onko olemassa tällaista gravitonin nimistä hypoteettista hiukkasta, joka olisi sitten painovoiman kvanttimekaaninen välittäjähiukkana. Mutta miten nämä hiukkaset on löydetty? Tietysti fysiikka on kokeinen luonnontiede, ja niin on hiukkasfysiikkakin. Ja ennen kaikkea näillä isoilla koejärjestelyillä hiukkaskiihdyttimillä ollaan saatu nämä kaikki eri alkeishiukkaset synnytettyä törmäyttämällä erilaisia alkeishiukkasia toisiinsa ja katsomalla, mitä sieltä tulee ulos. No tietysti tämä kokeellinen puoli on vain osa totuutta. Tarvitaan myös teoreettista työtä. Sitä tavalla mä edustan esimerkiksi omassa työssäni sitä, että pyritään ihan kynällä paperilla, liitutaulullakin välillä tai tietokoneella luomaan malleja, jotka kuvaa sitä dataa. Eli kaikkein yksinkertaisimmillaan kokeellinen työ hiukkaskiihdyttimet tuottaa dataa, jota sitten me teoreetikot yritetään jollain tavalla ymmärtää, yritetään luoda sellaisia mahdollisimman yksinkertaisia malleja, jotka selittää olemassa olevan datan ja ennen kaikkea tekee kvantitatiivisia ennusteita, joita voidaan sitten ei-triviaalisti tutkia. Ja tässä yhteydessä mä määrittelisinkin tiedon sillä tavalla, että luonnontieteellinen näkökulmasta tieto on olennaisesti sitä, että meillä on joku teoria, joka tekee kvantitatiivisia ennusteita, joita voidaan sitten kokeellisesti tutkia. Jos meillä on teoria, joka tekee näin ja jonka ennusteet kerta toisensa jälkeen havaitaan oikeiksi, silloin se luultavasti ainakin jossain mielessä kertoo jotain oikeaa siitä, miten luonto toimii. Eli siellä voidaan sanoa, että se lisää meidän tietoa luonnon toiminnasta ainakin tietyn pituuskaalan, tietyn energiaskaalan ilmiössä. Mutta minkälainen teoria se standardimalli sitten on, jolla me tänä päivänä kuvitellaan osaavamme kuvata näitä 17 alkeishiukkasta ja niiden vuorovaikutuksia.
Tässä standardmallin esittelyssä ehkä kannattaa lähteä liikkeelle siitä, että on olemassa neljää perustyyppiä olevia teorioita, joilla me kuvataan fundamentaalilla tasolla fysiikan ilmiöitä. Niistä ensimmäinen yksinkertaisin ja varmaan tutuin on ihan klassinen mekaniikka. Klassisessa mekaniikassa on tiettyjä liikeyhtälöitä, ihan vanha tuttu Newtonin laki F on ma, voimaa massa kertaa kiihtyvyys, josta me saadaan ratkaistua differentiaaliyhtälöstä niin eksakteja ratkaisuja hiukkasten radoille. Jos me heitän tämän kaukosäätimen tietyllä nopeudella tiettyyn suuntaan, niin me saadaan Newtonin yhtälöstä ratkaistua, mikä tämän kaukosäätimen rata tulee olemaan. Tämä on täysin deterministinen, täysin eksakti teoria omassa pätevyysalueessa. Mutta tämä on vain yksi näistä neljästä teorioiden perustyypeistä. Tätä klassista mekaniikkaa voidaan yleistää useampaankin eri suuntaan. Yksi näistä suunnista on niin sanottu klassinen kenttäteoria. Sekin on itse asiassa varmaan monelle tuttu sen kautta, että ihan klassinen sähködynamiikka, elektrodynamiikka on esimerkki klassisesta kenttäteoriasta. Siinä ei puhuta enää hiukkasista, jotka olisivat tietyssä lokalisoituneita tiettyyn paikkaan, vaan puhutaan kentistä, vaikka sähkökentistä ja magneettikentistä, jotka täyttää koko avaruuden. Mutta nekin noudattaa tiettyjä hyvin määriteltyjä liikeyhtälöitä, niin sanottuja Maxwellin yhtälöitä, jotka voidaan ratkaista analyyttisesti tai numerisesti eksaktisti, ja siinä mielessä myös klassinen kenttäteoria on eksakti deterministinen teoria. No sitten tullaan vähän erityyppiseen klassisen mekaniikan yleistykseen, eli kvanttimekaniikkaan. Kvanttimekaniikka on jo jollain tavalla vähän erikoisempi, vähän ei-intuitiivisempi teoria. Siinä yleensä tai tyypillisesti kuvataan ihan yksittäisiä hiukkasia, mutta niitä kuvataan niin sanotuilla aaltofunktioilla, joiden aikakehitys me kyllä osataan ratkaista ihan oikein, ihan eksaktisti. Mutta suuri ero klassiseen mekaniikkaan on se, että jos me ollaan kiinnostuneita jostain tietyn hiukkasen klassisesta ominaisuudesta, vaikka siitä, että missä paikassa se tietyllä hetkellä on, niin me ei usein pystytä eksaktisti määräämään tai antamaan vastausta tähän kysymykseen, vaan me saadaan vain todennäköisyystiheys, joka on itse asiassa johdettavissa helposti tämän aaltofunktion itseisarvon neliönä sille, joka kertoo, että millä todennäköisyydellä hiukkanen on missäkin paikassa. Ja jos me sitten määritetään, tehdään mittaus, joka lokalisoi hiukkasen tiettyyn paikkaan, niin silloin niin sanotusti sen aaltofunktio romahtaa, ja tämä on itse asiassa hyvin olennainen osa kvanttimekaniikkaa. Se kertoo siitä, että kvanttimekaanisella tasolla niin mittaus vaikuttaa systeemiin. Tällaiset ilmiöt tulee vastaan vasta ihan yksittäisten alkeishiukkasten tasolla. Ei me saada, mä tuun kohta puhumaan siitä, että minkä takia makroskooppiset arkipäiväiset esineet ei käyttäydy näin, mutta yksittäiset hiukkaset käyttäytyy. Hyvin tämmöinen kuuluisa koejärjestely, jossa tämä nähdään, on niin sanottu kaksoisrakokoe, jossa siis lähetetään yksittäisiä elektroneita tämmöisen pinnan läpi, jossa on kaksi aukkoa hyvin lähellä toisiaan. Nyt tämän aukon takana olevassa seinässä nähdään, että kun niitä elektroneja on lähetetty tarpeeksi monta, vaikka ne on ihan yksittäisiä hiukkasia, niin silti tänne taakse muodostuu niin sanottu interferenssikuvio, joka ei muodostuisi, jos ne elektronit menisivät joko tuosta vasemmasta raosta tai oikeasta raosta. Eli ne elektronit, niillä on aaltoluonne, ja ne menee tavallaan, osa niistä menee oikeasta, osa vasemmasta, ja tämä onkin hyvin olennainen osa kvanttimekaniikkaa. Hiukkasilla on aaltoluonnetta, ja aalloilla on vastaavasti siinä mielessä hiukkasluonnetta, että nähdään vaikka hyvin pienen intensiteetin rajalla, että ihan tavallinen valo täällä, niin se koostuu pienen pienestä kvanteista, niin sanotuista fotoneista. No tämän enempää mä en tule menemään yksityiskohtiin kvanttimekaniikassa. Mainitsen enää sen, että kvanttimekaniikassa on, tai kvanttimekaniikan piirissä on myös toinen vaihtoehtoinen formulaatio, joka myös toimii erinomaisen hyvin, kutsutaan polkuintegraaliformulaatioksi. Se tekee hyvin konkreettiseksi sen tosiasian, että kun klassiset hiukkaset menee hyvin määrättyjä ratoja pitkin paikasta A paikkaan B, niin kvanttimekaaniset hiukkaset ei tee näin, vaan kvanttimekaaniset hiukkaset menee tavallaan kaikkia mahdollisia ratoja tai polkuja pitkin, jotka johtaa alkutilasta lopputilaan. Mutta sitten on vielä, jos tämä menee nyt liian yksinkertaisen suuntaan, sitten on vielä yksi monimutkaistus jäljellä, nimittäin kvanttikenttäteoria. Se saadaan joko ottamalla kvanttimekaanisia efektejä huomioon klassisissa kenttäteorioissa tai sitten yleistämällä kvanttimekaniikka kenttiin. Tämä kvanttikenttäteorian käsite on sen takia tärkeä, että kvanttikenttäteoriat on niitä teorioita, joilla tämän päivän hiukkasfysiikan ilmiöitä kuvataan. Esimerkiksi standardimalli on nimenomaan kvanttikenttäteoria. Kvanttikenttä
teoriassa meillä on kenttiä, joiden lokalisoituneita eksitaatioita, niin sanotusti tavallaan virittyneitä tiloja, on ne hiukkaset, mitä me nähdään. Ja kvanttikenttäteoria on myös se kieli, jonka on nähty kaikkein parhaiten kuvaavan luontoa ihan alkeishiukkasten tasolla. Mutta nyt me ollaan menty aikamoinen matka, lähdetty liikkeelle klassisesta mekaniikasta ja päädytty kvanttikenttäteorioihin. Ehkä on aika ottaa askel taaksepäin ja siirtyä tavallaan siihen toiseen osaan mun puhetta, jossa mä lupasin kertoa teille, että miten tämä meidän näkemä arkitodellisuus sitten syntyy tämmöisistä hyvin abstrakteista ja ei kauhean konkreettisista kvanttimaailman käsitteistä. Tässä törmätään nyt ihan niin tavallaan aidosti ei-triviaaleihin ongelmiin. Esimerkiksi olette varmaan monet kuulleet tästä Schrödingerin kissan ajatuskokeesta, jossa lyhyesti ilmastuna kyse on siitä, että jos me tietyllä tavalla tätä kytketään ihan makroskooppinen systeemi, vaikka jonkin laatikkoon suljettu elävä kissa tietynlaiseen kvanttisysteemiin, vaikka yksittäiseen atomiin jonka tätä aaltofunktion romahdusta tai kvanttitilan muutosta me ei osata ihan tarkkaan ennustaa, niin me voidaan päätyä sellaiseen paradoksiin, jos vaikka täällä boksissa on myrkkypullo, joka rikkoutuu silloin, jos tämän atomin aaltofunktio romahtaa, voidaan päätyä sellaiseen paradoksiin, että näennäisesti myös tällainen makroskooppinen olento, niin kuin vaikka elävä kissa tai tavallinen kissa, voisi olla tämmöisessä superpositiotilassa, se voisi mahdollisesti olla samaan aikaan elävä ja kuollut. Ja tämä nyt vaikuttaa arkikokemuksen mukaan hyvin oudolta. No, mä uskallan kyllä väittää, että tämä ei ole enää mikään olemassa oleva paradoksi. Tämä on ihan eksaktisti ratkaistu, ja se ratkaisu tulee niin sanotusta dekoherenssi-ilmiöstä. Olennaisesti silloin, kun tutkitaan makroskooppisia isoja objekteja, vaikka kokonaista kissaa, niin sen kissan aaltofunktio romahtaa salaman nopeasti ihan klassiseen tilaan. Ja tämä romahdus johtuu siitä, että se kissa koostuu kuitenkin valtavan suuresta määrästä atomeja, jotka vuorovaikuttaa toistensa kanssa, jotka vuorovaikuttaa ympäristön kanssa. Ei tämmöistä niin kuin oikeaa yhden hiukkasen kohdalla nähtävää kvanttitilaa pystytä muodostamaan makroskooppiselle objektille kuin ihan hyvin lyhyeksi aikaa. Tämä nyt ei ole mikään ihan täydellinen analogia tälle, mitä mä just kuvasin, mutta jonkinlainen analogia kuitenkin. Et jos ajatellaan kolikon heittoa, niin yksi kolikon heitto on tietysti hyvin satunnainen, hyvin epämääräinen tapahtuma, jossa 50% todennäköisyydellä tulos on kruuna ja 50% todennäköisyydellä klaava. Mutta sitten jos me ruvetaan toistamaan tätä kolikon heittoa, niin sitten ruvetaan näkemään aika jänniä tuloksia. Kahden heiton kohdalla me jo nähdään, että on tuplasti todennäköisempää saada yksi kruuna ja yksi klaava kuin kaksi kruunaa. 10 heiton kohdalla me nähdään jo varsin selvästi, että on aika hyvinkin epätodennäköistä saada 10 kruunaa. On paljon todennäköisempää, että saadaan noin 5 kruunaa ja noin 5 klaavaa. 100 heiton kohdalla tämä todennäköisyysjakauma on jo vielä vahvemmin piikittynyt keskelle. Me saadaan noin 50 kruunaa ja 50 klaavaa melkein jokaisella 100 heiton ryppäällä. On hyvin epätodennäköistä saada 100 kruunaa tai 100 klaavaa. Ja vihdoin, jos me mennään vielä suurempiin lukuihin, vaikka 1000 heittoon, niin tämä piikin leveys pienenee vielä entisestä. Eli käytännössä, jos meillä on jo vaikka 1000 tämmöistä epämääräistä tapahtumaa, niin keskimäärin me kuitenkin osataan ennustaa, että melko tarkkaan puolessa tapauksista meillä näistä heitoista tuloksena on kruuna ja puolessa heitoista klaava. No, mikä tämä relevanssi on nyt sitten sen vaikka Schrödingerin kissan tapaukseen? No, se yhteys tulee yksinkertaisesti siitä, että yksi kissa koostuu aivan valtavasta määrästä atomeita, noin 10^25 atomista suuruusluokaltaan. Ja vaikka ne yksittäiset atomit olisivat kvanttimekaanisia objekteja, niin ihan samalla tavalla kuin mitä nähtiin äsken kolikon heiton tapauksessa, niin kun me tarkastellaan näin isoa systeemiä, niin yksinkertaisesti ne kvanttimaailman epävarmuudet niin häviää. Eli keskimäärin isot objektit käyttäytyy klassisesti. Ja tavallaan tämä on se sanoma, johon mä tämän kvanttimekaniikan ja arkitodellisuuden välisen rajankäynnin haluaisin niin kuin tiivistää, että ei oikeasti ole olemassa mitään ristiriitaa sen kvanttimaailman epävarmuuden ja meidän arkitodellisuuden hyvin konkreettisen luonteen välillä. Me tiedetään erittäin hyvin se, miten klassiset luonnonlait tavallaan emergoituu tai syntyy, kun me vaan katsotaan tarpeeksi isoja systeemejä, karkeistetaan kuvausta
tarpeeksi paljon. Mutta tietysti tästä herää nyt sitten kysymys, että miten tämmöisiä isoja makroskooppisia systeemejä sitten pitäisi kuvata, ja myös ehkä tähän liittyy se toinen kysymys, että onko sitten kuitenkin pohjimmiltaan kaikessa luonnontieteessä kysymys vaan yksittäisten hiukkasten ominaisuuksista. Voidaanko kaikki luonnontieteelliset ilmiöt palauttaa todella hiukkasfysiikkaan? No mä aloitan näihin kysymyksiin vastaamisen hyvin yksinkertaisesta systeemistä, ainakin näin kvalitatiivisesti yksinkertaisesta systeemistä, yhdestä protonista. Me tiedetään ihan mainiosti, minkälainen objekti protoni on. Se koostuu kahdesta up-tyyppisestä kvarkista ja yhdestä down-tyyppisestä kvarkista, jotka vuorovaikuttaa keskenään gluonien vaihdolla. On hyvin tyypillinen hiukkasfysiikan ongelma sanoa, että me tiedetään kvarkkien ominaisuudet, me tiedetään, minkälainen se teoria on, joka kuvaa niiden vuorovaikutuksia, ja tehtävä on ennustaa yksittäisen protonin ominaisuudet, massa ja niin edelleen. No, me osataan tähän kysymykseen vastata hiukkasfysiikassa. Se on itse asiassa yllättävän vaikeakin loppujen lopuksi, mutta numeriset simulaatiot antaa kokeiden kanssa erittäin hyvin sopusoinnussa olevan vastauksen. Mutta nyt jos me katsotaankin tätä yksittäistä protonia osana isompaa ydintä, atomiydintä, jotain vaikka sanotaan uraaniydintä, ja me kysytään kysymyksiä, jotka koskee koko tätä isoa atomiydintä, vaikka että onko tämä tietty ydin stabiili, vai onko se radioaktiivinen, mikä on sen puolintumisaika ja niin edelleen. Jo tässä kohtaa me törmätään siihen, että enää ei kannata ruveta vastaamaan tähän kysymykseen kvarkeista ja gluoneista lähtien, vaan oikeat vapausasteet on näitä yksittäisiä protoneita ja neutroneita. Eli me ollaan siirrytty hiukkasfysiikan ongelmasta ydinfysiikan ongelmaan. Mutta ydinfysiikka on verrattuna hiukkasfysiikkaan, niin se on vaan tavallaan efektiivinen teoria. Se on teoria, jolla on oma pätevyysalueensa, jolla on omat vapausasteensa, kuten protonit ja neutronit. Mutta tätä ketjua voidaan tietysti jatkaa pidemmälle, kuten te jo äsken näitte. Eli tätä koko isoa atomiydintä voidaan ajatella myös niin kuin tämän atomin kokoluokan ilmiöissä. Voidaan esittää kysymyksiä esimerkiksi liittyen tämän sellaisen atomin eri elektronikonfiguraatioiden energioihin, jonka atomin ydin on tämä tässä. No, tällöin enää edes yksittäisten protonien ja neutronien ominaisuudet ei ole kiinnostavia. Meille riittää tieto koko tämän ytimen varauksesta ja koko ytimen massasta, eli me ollaan nyt siirrytty ydinfysiikasta atomifysiikan ongelmaan. Ja tämä ketju jatkuu itse asiassa läpi koko luonnontieteen. Koko modernin luonnontiede on tietyllä tavalla vain päättymätön ketju tämmöisiä efektiivisiä kuvauksia, efektiivisiä teorioita, jotka kukin ihan oikein kuvaa tietyn pituusskaalan, tietyn energiaskaalan ilmiöitä, vaikka tämä atomista voidaan siirtyä seuraavaksi vaikka isoihin molekyyleihin ja hiljalleen biologiaan ja niin edelleen. Olennaista on, että jokaisella näillä efektiivisellä teorialla on oma äärellinen pätevyysalueensa, ja ainakin periaatteessa näiden efektiivisten teorioiden parametrit ja ominaisuudet voidaan johtaa siitä fundamentaalimmasta teoriasta. No toki varmasti monellekin täällä tulee mieleen vastaesimerkkejä. Toki on olemassa systeemejä, joissa meidän täytyy tietää jotain hyvin mikroskooppista informaatiota, jotta me pystytään ymmärtämään makroskooppisen systeemin ominaisuuksia. Vaikka jos lapsella on flunssan oireita, niin me voidaan käyttää hyväksi meidän ymmärrystä viruksista ja bakteereista sen selvittämiseksi, että mistä nämä oireet johtuu ja sitä kautta päätellä, että mikä on oikea hoito. Ja tämmöisiä esimerkkejä löytyy luonnontieteessä toki hyvin paljon, mutta silti uskaltaisin väittää, että suurin osa ilmiöistä melkein missä tahansa luonnontieteen teoriassa voidaan ymmärtää ilman sitä, että lähdetään liikkeelle ihan alkeishiukkasista. Jopa tässä niin kuin lääketieteen esimerkissä niin ei meidän nyt tarvitse ihan atomitasolle lähteä. Se riittää, että meillä on jotain ymmärrystä viruksista ja bakteereista. Mutta voisin kuvitella, että useammallakin täällä on herännyt tiettyä vastustusta mahdollisesti näitä mun väittämiä vastaan, koska onhan nyt kokonaisuus suurempi kuin osiensa summa, ja kyllähän nyt aina tulee uusia kvalitatiivisia ilmiöitä jokaisella tasolla tässä karkeistusprosessissa, mistä mä puhuin. No itse asiassa, jos katsoo näitä kahta lausetta, niin tuon jälkimmäisen kanssa mä olisin täysin samaa mieltä, mutta ensimmäisen lauseen kanssa en. Itse asiassa on olemassa erittäin hyvä artikkeli, joka liittyy just tähän Kari Enqvistiltä, tai itse asiassa ilmestynyt jo 20 vuotta sitten Tieteessä tapahtuu -lehdessä, jossa,
jossa hän tätä ehkä vähän provosoidenkin valitsi otsikoksi kokonaisuus on vähemmän kuin osiensa summa. Mutta näin se luonnontieteen näkökulmasta vaan on. Ihan lähtien siitä tosiasiasta, että kaikki makroskooppiset systeemit koostuu niin valtavan monesta hiukkasesta, että esimerkiksi jos ajattelee näitä 10^25 atomia, josta joku kissa on koostunut, niin on helppo ymmärtää, että itse asiassa ne jollain tavalla kissaa vastaavat konfiguraatiot vastaa aivan häviävän pientä osaa niistä kaikista konfiguraatioista, mitä me voitaisiin kasata 10^25 atomista. Tavallaan hirveän paljon informaatiota häviää silloin, kun me tarkastellaan vain sellaisia konfiguraatioita, jotka näyttää kissalta ja käyttäytyy kuin kissa, ja me ei missään nimessä tarvita tietoa kaikista näistä atomeista, jotta me pystytään kuvaamaan sitä kissaa. No ehkä vähän tämmöinen kvantitatiivisempi esimerkki tästä samasta ilmiöstä nähdään siinä, kun tarkastellaan kaasujen tai nesteiden ominaisuuksia ihan meidän havaittavassa maailmassa. Periaatteessa me tiedetään, että vaikka vesi, se, minkälaista molekyyleistä se koostuu, ja periaatteessa me voitaisiin kuvata vettä kirjoittamalla ihan klassiset Newtonin liikeyhtälöt jokaiselle vesimolekyylille, ja sitten kirjoittamalla yhtälön toisella puolella on vesimolekyylin massa kertaa kiihtyvyys, toisella puolella on sitten voima, joka on funktio kaikkien eri molekyylien paikoista, ainakin noin periaatteessa. No siis se on täysin selvää, että tällaista yhtälörypästä, jossa on vaikka jonkun ison vesialtaan tapauksessa, sanotaan vaikka 10^28 hiukkasta, ei sitä voida käytännössä lähteä ratkaisemaan näitä 10^28 yhtälöä edes numeerisesti tarkastelemalla. Se on täysin päivänselvää. Mutta sen lisäksi mä uskallan väittää, että vaikka me pystyttäisiin ratkaisemaan nämä kaikki yhtälöt, niin se valtava määrä informaatiota, mitä me saataisiin, se olisi aika hyödytöntä. Jos me ollaan kiinnostuneita vaikka veden virtauksesta, aaltoliikkeestä, turbulenssista ja niin edelleen, niin ei siitä informaatiosta, että miten yksittäiset molekyylit liikkuu, ei siitä kovin helposti ainakaan pystyttäisiin päättelemään mitään sen veden makroskooppisen virtauksen kannalta relevanttia. Vaan se, mitä kannattaa tehdä, on karkeistaa kuvausta, olettaa, että me tutkitaan sellaista jatkuvaa ainetta, jota kuvaa tietty tiheysprofiili, se on itse asiassa toi ρ tuossa, tietty nopeusprofiili, toi V tuossa, tietty paineprofiili, toi P tuossa ja niin edelleen. Ja kun näin tehdään, niin silloin itse asiassa me menetetään valtavasti informaatiota, mutta tavallaan vastalahjaksi me saadaan kyky kuvata erittäin hyvin kvantitatiivisesti sellaisia ilmiöitä, joita hiukkastasolla olisi ollut valtavan vaikea kuvata. Ihan vain yhtenä esimerkkinä tämä viimeinen termi tässä, joka me kyllä pystytään, tämä koko yhtälö pystytään johtamaan ihan eksaktisti lähtemällä tarkastelemaan niin suuren määrän hiukkasia ominaisuuksia. Mutta tämä viimeinen termi, joka tänne ilmestyi, tämä kuvaa esimerkiksi hyvin konkreettista fysikaalista ilmiötä. Tämä kuvaa viskositeettia tai energian dissipaatiota. Tämä termi täällä kuvaa sitä, että minkä takia vaikka hunaja käyttäytyy eri tavalla kuin vesi. Minkä takia vesi juoksee paljon helpommin tai paljon juoksevampaa kuin hunaja. Ja itse asiassa tämä on muutenkin, tämä yhtälö tässä, niin sanottu Navier-Stokesin yhtälö, on hirveän hyvä esimerkki näistä efektiivisistä teorioista tai efektiivisistä kuvauksista. Tässä tapauksessa efektiivinen teoria on nimeltään hydrodynamiikka. Siinä mielessä, että täällä on tiettyjä parametreja, esimerkiksi tuo μ-viskositeetti tuossa, joka me pystytään johtamaan siitä fundamentaalimmasta teoriasta, joka kuvaa niitä yksittäisiä vesimolekyylejä ja niiden törmäilyjä. Ja kuitenkin vasta tässä efektiivisen teorian kuvailussa me saadaan oikeasti järkeviä kvantitatiivisia vastauksia semmoisille ilmiöille, joista me ollaan kiinnostuneita. No, mun aika hiljalleen tässä rientää ja päädytään enemmän tai vähemmän loppukaneetteihin. Eli loppujen lopuksi, miltä se maailma sitten näyttää näin hiukkasfyysikon tai yleisemmin luonnontieteilijän silmin? No ehkä ensimmäinen asia, jonka mä haluaisin, että kolmeen lauseeseen tiivistän mun sanoman. Ehkä ensimmäinen niistä olisi se, että onhan tämä maailma, missä me eletään, aika monimutkainen, mutta sen monimutkaisuuden ymmärtämiseksi riittää vain havaita se, että tämä maailma on valtavan iso, se koostuu, kaikki makroskooppiset objektit koostuu ihan valtavan suuresta määrästä hiukkasia. Ja vaikka tuossa veden virtausesimerkissä, niin se kompleksisuuden
kompleksisuus, mikä liittyy veden virtaukseen, on itse asiassa paljon pienempää kuin se kompleksisuus, mikä liittyy siihen, että joku allas vettä voi sisältää vaikka 10 potenssiin 28 atomia. No, toinen asia on sitten se, että ei luonto näin luonnontieteellinen näkökulmasta niin erityisen mystinen ole. Modernin luonnontieteen koneisto, joka on olennaisesti se sarja efektiivisiä tai ketjuefektiivisiä teorioita, mitä mä kuvasin, se itse asiassa riittää hirveän hyvällä tarkkuudella kuvaamaan ilmiöitä aina hiukkasfysiikan tasolta ihan niin kuin meidän arkitodellisuuteen ja siitä eteenpäin koko vaikka maailmankaikkeuden skaalan ongelmiin kosmologiaan asti. Toki aina on jotain yksittäisiä ratkaisemattomia detaljeita ja tulee aina olemaan ja jotkut niistä vaatii hirveästi työtä, mutta niin kuin isossa kuvassa mä sanoisin, että meillä on luonnontieteessä, tämän päivän luonnontieteessä hirveän hyvä ymmärrys siitä, että miten luonto tuntuu toimivan. Mutta mitä sitten tulee tietoon, niin siinä mä ehkä korostaisin sitä, että luonnontieteellinen näkökulmasta tieto ei ikinä ole mikään absoluuttinen asia, vaan itse asiassa kaikki luonnon teoriat, mukaan lukien se standardimalli, jolla kuvataan tämän hetken alkeishiukkasia, niin kaikki nämä on efektiivisiä teorioita. Kaikilla näillä teorioilla on äärellinen pätevyysalue. Ja tämä on hirveän tärkeää siinä mielessä, että ei niin kuin yleensä ole edes kauhean järkevää pyrkiä johonkin semmoisen absoluuttisen tiedon saamiseen, joka selittäisi kaiken, vaan tyypillisesti luonnontieteen ongelmista lähdetään liikkeelle tosiaan jonkun vaikka pituuskaalan ilmiöistä ja pyritään niille sitten löytämään oikea kuvaus. Ja se, mitä tiedolla silloin tarkoitetaan, on tietyn hyvin määritellyn ongelman ratkaisu tietyssä efektiivisessä teoriassa. No, yksi mun mielestä mun lempiesimerkki nimenomaan tästä liittyy painovoimaan, josta mä nyt ihan hirveästi en ole tänään puhunut. Mutta mun on vaikea kuvitella sen hienompaa niin kun oivalluksen hetkeä kuin se, kun Newton todella ymmärsi, että kaksi hyvin erityyppistä ilmiöluokkaa, se, että minkä takia vaikka omenat putoaa maahan täällä maan päällä, ja toisaalta se, että miksi maapallo kiertää aurinkoa, että miten nämä kaksi hyvin erityyppistä ilmiötä pystytään selittämään samalla varsin yksinkertaisella teorialla, eli klassisella painovoimalla. Tämä todella oli sellainen oivallus, joka lisäsi meidän ymmärrystä, meidän tietoa siitä, miten luonto toimii. Mutta samaan aikaan tänä päivänä tiedetään tietysti se, että ei tämä ole koko tarina. Meillä on myös esimerkkejä systeemeistä, jossa klassinen gravitaatio, Newtonin painovoima ei riitä selittämään havaittuja ilmiöitä, ja silloin tietysti tarvitaan Einsteinin yleistä suhteellisuusteoriaa, joka sitten antaa vähän erityyppisen kuvauksen painovoimalle. Se kuvaa painovoimaa sen kautta, että kaikki massa, itse asiassa kaikki energia kaareuttaa avaruutta, ja sitten kaikki objektit painovoiman, jotka tuntee vain painovoiman, itse asiassa kulkee suoria reittejä, suorimpia mahdollisia reittejä, geodeetteja. Ja on tiettyjä ihan oikeita fysikaalisia systeemejä, vaikka just neutronitähdet tai mustat aukot, joita ei pystyttäisi kuvaamaan Newtonin klassisella gravitaatiolla. Eli tässä mielessä todella se Einsteinin yleinen suhteellisuusteoria on antanut meille jotain uutta. Mutta ei silti vie mun mielestä yhtään mitään pois siltä oivallukselta, minkä Newton teki kasatessaan klassisen painovoiman teorian. Tämä vaan osoittaa sen, että tieto aina luonnontieteessä on hyvin suhteellista. Kiitos. Erinomaisen paljon kiitoksia, Aleksi. Oikein huimaa, kyllä. Varmasti kaikki saimme paljon tietoa ja viemme sen tänä iltana kotiin. Ja jos uni tulee, niin yritämme sen aamulla vielä sitten muistaa. Ydinfysiikalla on oma äärellinen pätevyysalueensa, sen minä vien tästä kotiin. Mietin sitä kissaa myöskin ja niitä 10 potenssiin 28 atomia ja mitä ne on. Itse biologisten systeemien kanssa olen tekemisissä ja Leena Suurpää taas sitten sosiologisten systeemien, kuinka monimutkaisia ne olisivatkaan näillä selitettäväksi. Mutta siinähän ei ole kyse aineesta, vaan erilaisista ilmiöistä. Leena Suurpäähän on sosiologian dosentti, työskentelee tällä hetkellä Punaisessa Ristissä nuorten turvatalotoiminnan johtajana.
Tätä ennen on tehnyt pitkään töitä monitieteisen nuorisotutkimuksen kentällä, jälleen erityisenkin ajankohtainen aihe näinä päivinä. Hänen erityisenä kiinnostuksen kohteena ovat nuorten ja sukupolvisuhteiden sekä yhdenvertaisuuden, syrjinnän ja solidaarisuuden teemat. Hänen mukaansa avoimuus on kaiken tiedon ja tieteen perustavanlaatuinen lähtökohta. Mutta Leena kertoo itse enemmän. Tervetuloa. Kiitos. Hyvää iltaa kaikille täällä Tiedekulmassa ja siellä, missä kotikatsomoissa olettekaan. On ilo ja kunnia olla täällä puhumassa suurelle yleisölle nuorten syrjäytymiseen koskevista asioista. Mä oon tämän nuorten syrjäytymisen ilmiön ottanut todennäköinen tieto Studia Generalian aloitussessioon pohtiakseni yhtä nykyyhteiskunnan hyvin perustavanlaatuista kysymystä. Kysymystä siitä, miten me tuotetaan eettisesti kestävää tietoa yhä kompleksisemmista, kiistanalaisemmista ilmiöistä, kuten syrjäytymisestä, josta yhtäältä on aivan hurjan runsaasti tietoa, tietämystä, mutta toisaalta eri näkökulmat kilpailevat yhä enemmän toistensa kanssa. Tämä kysymys on ollut mulla mielessä itse asiassa sen parikymmentä vuotta, kun olen tehnyt töitä nuorten ajatusten, asioiden, ilmiöiden äärellä tutkijana ja osittain myös nuorten parissa toimijana, jollaisena tällä hetkellä toimin. Olen siis Punaisessa Ristissä töissä soveltamassa tutkimustietoa käytäntöön. Suomessa ehkä ajatellaan, että nuoret on vähäpätöinen porukka siksi, että heitä on hyvin vähän. Suomihan on väestörakenteeltaan sen kaltainen, että meidän nuorten väestö on hyvin pieni. Mutta kun katsotaan koko maapallon laajuudessa, niin itse asiassa nuorisolain mukaan lapsia, nuoria ja nuoria aikuisia on enemmän kuin mitään muuta väestöryhmää. Eli nuoret on maapallon väestön enemmistö, joten se, miten nuorista keskustellaan, miten heitä ymmärretään, on itse asiassa koko maapallon tulevaisuuden aikalainen kohtalon kysymys. Mutta jos ajatellaan, että meillä on tietoa yhä runsaammin kuin aiemmin, niin se kysymys, joka minua kiinnostaa, josta tuun tänään keskustelemaan, on se, että tekeekö tiedon runsaus nuoria koskevasta tieteellisestä ja kansalaiskeskustelusta sekä päätöksenteosta vastuullisempaa, eettisempää, kestävämpää tai ymmärrettävämpää. Ja ylipäätään, mitä on eettisesti kestävä tieto nykypäivän yhteiskunnassa. Ja mä katson tätä eettisesti kestävän tiedon reunaehtoja syrjäytymiseen liittyen niin viidestä näkökulmasta, josta viimeinen on ehkä jonkunlainen sitten ratkaisuehdotus tai ajatus siitä, mihinkä suuntaan voisimme mennä. Kaikki kuvat, joita tässä on mun ottamia erilaisissa kenttätilanteissa Suomessa ja maailmalla, jossa on ollut tutkimassa nuoria, ja voitte pohtia, millä tavoin ne jollain tavoin ilmentää kysymystä syrjäytymiseen liittyvästä tiedosta ja sen monimielisyydestä. Ensimmäinen näkökulma, jonka haluan nostaa esille tähän keskusteluun, on tiedon politiikka. Ja nyt en todella puhu tiedepolitiikasta, vaan tiedon politiikasta. Ajattelen tiedon politiikalla tiedon tuottamiseen, jakamiseen ja käyttöön liittyvän vallan ja vastuun monimutkaista kokonaisuutta. Tiedon politiikka ei missään nimessä ole vain tutkijoiden yksinoikeus, vaan se on meidän kaikkien yhteinen kysymys. Nykyyhteiskunnassa on tietoa yhä enemmän, jatkuvasti enemmän, jokaisen kansalaisen, tutkijan ja päätöksentekijän käsillä. Tieto luo varmasti tuskaa. Tämä meidän vanha sanonta, että tieto luo tuskaa, on taatusti tällä hetkellä yhtä totta kuin aina on ollut. Mitä enemmän me tiedetään, sitä enemmän tiedetään, mitä ei tiedetä. Ja tämä nuoriin liittyvänä teemana on varmasti äärimmäisen totta. Samaan aikaan tuntuu, että yhä enemmän myös sanotaan, että tietoa olisi jotenkin liian vähän, tai se on väärässä muodossa, tai se on epäkäytännöllisesti puettua tai vaikeaa. Tietoa kritisoidaan ihan hirvittävän paljon tällä hetkellä. Myös tieteellä on yhä monimaisemmat kytkökset yhteiskuntaan ja päätöksentekoon.
Suomen Akatemia, joka on keskeisiä tiederahoittajia, on tieteen tila raportissaan määritellyt nähdäkseni tieteen yhteiskunnallisen roolin aika hyvin. Siinä on 4 kohtaa. Ensimmäinen liittyy tieteen tehtävään maailmankuvien ja sivistyksen rakentajana, jossa lähdetään siitä, että tieteen on tarkoitus luoda sellaista ymmärrystä, joka ikään kuin voi radikaalisti avartaa jokaisen maailmankuvaa. Tämä on mun mielestä äärimmäisen tärkeä tehtävä tieteelle. Ei helppo, mutta tärkeä. Ja nuorisotutkijana näen sen oikein erityisen tärkeänä. Toisekseen tieteen yhteiskunnalliseen rooliin liittyy hyvinvoinnin vahvistaminen. Kolmanneksi tiede on päätöksenteon perustana merkittävä yhteiskunnallisen päätöksenteon, mutta myös muunlaisen päätöksenteon, mitä tässä jokainen kansalainen tekee, niin voi käyttää tiedettä myös oman päätöksenteon perustana. Tiede on myös käytäntöjen kehittämisessä erittäin keskeinen. Eli tieteellä on yhä enemmän kytköksiä yhteiskunnalliseen päätöksentekoon, tai näin ainakin halutaan nähdä. Mutta se ei tietenkään voi tarkoittaa sitä, että tieteen agendoja alkaisi määrittämään politiikka, vaan tieteellisen tiedon auktoriteetti on aina riippuvainen tieteen autonomiasta. Ja se, että mitä tieteen autonomia tänä päivänä tarkoittaa, niin uskaltaisin väittää, että se on yhä enemmän neuvoteltavissa oleva asia. Kuitenkin tiedeyhteisöllä on riippumaton roolinsa, riippumatta siitä, kuka sitä tiedettä rahoittaa. Tiedebarometri totesi, että yli puolet suomalaisista tähän barometriin vastanneista on sitä mieltä, että politiikassa pitäisi nojautua nykyistä enemmänkin tutkimustietoon. Samaan aikaan on todettu, että politiikassa tutkittu tieto suodattuu oikeastaan yhä enemmän medioiden kautta. Juttu tutkimuksesta luetaan somesta, se luetaan lehdestä, harvemmin tutkimusraportista. Eli medioiden valta ja vastuu kasvaa tässäkin suhteessa jatkuvasti. Me elämme paitsi tiedon runsauden yhteiskunnassa, niin myös sellaisessa asiantuntijayhteiskunnassa, jossa jollain tavoin rooli ja kysymys asiantuntijuudesta ja sen oikeutuksesta on paitsi ehkä politisoitunut, niin myös mutkistunut. Tieto on politiikan, mutta myös yhteiskunnallisen vallan ase, jolta odotetaan ajantasaisuutta, kattavuutta, perusteellisuutta, ennakoittavuutta, luotettavuutta, myös herkkyyttä. Tieto on myös yhä vahvemmin jotenkin sellainen hyödykkeen kaltainen resurssi, jonka omistamisesta kilpaillaan. Ei vain tiedekenttien sisällä, vaan myös sen ulkopuolella. Ja hyvä kysymys onkin, onko eettisesti kestävän tutkimuksen tila itse asiassa kaventumassa tällaisessa kilpailevien asiantuntijuuksien maailmassa. Tieto myös polarisoituu. Jos ajatellaan nuorten syrjäytymistä koskevaa julkista keskustelua, sitä hallitsee hyvin vahvasti numerot, indikaattorit, rekisterit. Ne on kaikki äärimmäisen tärkeitä, mutta se on niin kuin yksi totuus siitä nuorten syrjäytymisestä. Ja toisena ikään kuin totuutena tarjotaan yksilötarinoita, yksittäisten nuorten kokemustarinoita, jotka tuo esiin marginaalissa olevien nuorten kertomuksia. Mutta millä tavoin nämä hyvin erilaiset tiedon tuottamisen tavat kohtaavat, niin sitä voimme tässä varmasti pohdiskella ja keskustella. Sanoisin, että joskus se silta numerotiedon ja yksittäisten kokemusten välillä on aika hauras. Asiantuntijuudesta kilpailu tarkoittaa myös sitä, että tieteen yksinoikeus ikään kuin asiantuntijuuden tuottajana murenee. Tietoa tarvitaan yhä enemmän, mutta sitä myös kyseenalaistetaan yhä enemmän. Tieto yhtäältä demokratisoitu, eikä asiantuntijana ole enää vaan tutkijayhteisöt. Jos ajattelee esimerkiksi, ketkä keskustelee nuorista, keiden ääni kuuluu julkisuudessa, niin ne ei mitenkään väistämättä ole vain nuoria tutkineet ammattilaiset tai asiantuntijat, vaan on hyvin paljon muunlaisiakin asiantuntijoita keskustelemassa. Ja silloin joudutaan niin kuin kysymään, että mitä nämä eri lailla tuotettujen tiedon ja tietokäsitysten välinen suhde on. Mikä on mielipiteen ja tieteellisen tiedon välinen suhde? Miten nämä painottuvat toisiinsa, miten ne keskustelevat toisiinsa kanssa?
tämä keskustelu on mun mielestä sitä, josta haluaisin käydä nykyistä enemmänkin polemiikkia, nimenomaan jos ajatellaan, että meidän tavoitteena on eettisesti kestävän tiedon toteuttaminen ja käyttäminen. Mutta siis selvää on, että tutkijoilla ei ole enää ehkä samanlaista itsestään selvää auktoriteettia tiedon tuottajina kuin aiemmin. Asiantuntijuus on lunastettava ja asiantuntijaruulista voidaan käydä aika kovaakin kilpailua. Ja se ravistaa tiedeyhteisöjä, jos voi olla vaikeaa hyväksyä se, että asiantuntijan aseman on voitu saada myös ilman alan muodollista tieteellistä jatkokoulutusta tai meritoitumista. Tähän kilpailun asiantuntijuuksista liittyy myös kysymys sivistyksestä, osaamisesta ja elitismistä. Elitismikritiikki näkyy yhtenä vahvistuvana nykyyhteiskunnan paradoksina Suomessa ja maailmassa. Sivistys jotenkin korvautuu tämmöisellä kielteisellä elitistileimalla. Ja se ihan kuin kaventaa sitä auktoriteettia, joka tieteentekijöillä saattaa olla monimutkaisten asioiden jäsentäjinä ja ymmärtäjinä. Asiantuntijuuksista kilpailuun ja nykyyhteiskunnan paradokseihin kuuluu myös julkisen ja yksityisen rajan liudentuminen. Meistä jokaisesta kerätään yhä enemmän tietoa ja meidän oma yksityinen kansalaisen tilamme itse asiassa kaventuu jatkuvasti. Ja meidän on yhä vaikeampi hallita kaikkea sitä tietoa, jota meistä kerätään, entä prosesseja, joihin tietoa käytetään. Ja samalla myös toisinpäin. Päästään yhä vahvemmin tiedon äärelle, yhä helpommin tiedon äärelle, vaikka yksityiseltä kotikoneeltamme. Eli me ollaan niin kuin tiedon kyllästämiä ja ympäröimiä yhä enenevässä määrin. Kolmantena näkökulmana tähän syrjäytymiseen liittyvään monimielisyyteen nostan esiin luokittelujen vallan ja vastuun. Brittisosiologi Les Back on todennut äärimmäisen hyvässä kuuntelemisen ja kertomisen etiikkaa koskevassa sosiologisessa kirjassaan The Art of Listening seuraavaa. Ajattele tutkittavasi viereesi, kun puhut heistä tai heidän asioistaan. Kun ajatellaan, miten nuorista keskustellaan julkisuudessa, niin tämä on äärimmäisen hyvä muistutus meille kaikille. Harva ilmiö on niin valmiiksi vahvan julkisuuden kategorisoima kuin nuoruus. Nuorisotutkijalle tietysti tuttuja on nämä luokittelujen monet tehtävät. Nuoria ja nuorisokulttuurisia ilmiöitä on aina julkisessa keskustelussa luokiteltu pelon, suojelun, ymmärtämisen, kontrollin ja eksotisoinnin kohteena. Ja nuorten asioista kiinnostuvalle tutkijalle itse asiassa virittää erityisen eettisen vastuun se tosiasia, että lapsilla ja nuorilla on usein hirveän eriarvoinen sisäänpääsy heitä koskeviin julkisiin määrittelyprosesseihin. He ovat syrjässä virallisesta julkisuudesta ja instituutioiden päätösvallasta, mutta helposti aika näkyviä moraalisen paniikin kohteena mediakertomuksissa ja erilaisissa legendoissa. Meillä on monenlaisia kategorioita, joita nuoret eivät välttämättä itse käytä tai joista nuoret eivät itse itseään tunnista. Maahanmuuttajanuoret, poliittisesti liian passiiviset tai liian aktiiviset nuoret, väärällä tavalla vahvat nuoret, vailla vanhempien tukea olevat nuoret, syrjäytyneet nuoret. Näitä on ihan hurja määrä. Nuorisotutkimusverkosto ja Valtion nuorisoneuvosto julkisti nuorisobarometrin tuossa pari vuotta sitten, niin siellä oli nuoria ihmisiä kommentoimassa barometria ja he kysyivät, että miksi te teette nuorisobarometria? Me vastattiin tietysti, että haluamme ymmärtää nuoria paremmin. He kysyivät, että miksi te ette tee aikuisbarometria? Miksi te rajaatte nuoret ryhmäksi, jota täytyy erityisesti tiedolla zoomata? Se oli ihan hyvä puhutteleva kysymys. Luokittelut ei ole vain miten mä sanoisin, käytännöllisiä asioita, vaan niillä on myös helposti leimaava luonne. Ja silloin, kun nuorisotutkijana ajattelen nuoria, jotka jäävät erityisesti tämän julkisen keskustelun marginaaliin siitä näkökulmasta, miten he itse pääsevät itseään määrittelemään, me joudutaan miettimään, miten me tutkijat ja tietysti kaikki kansalaiset onnistumme käyttämään ja uudistamaan luokitteluja tuottamatta leimattuja identiteettejä nuorille.
Tämä pätee keskusteluun kotona, keskusteluun mediassa, keskusteluun kaikkialla. Kuten mä sanoin, niin nuorten julkista keskustelua tuntuu leimaamaan se ristiriita, että nuoret on noussut yhteiskunnallisen keskustelun ytimeen, mutta heidän monitulkintaiden arkensa esimerkiksi yhteiskunnan syrjässä, josta syrjäytymisenä usein puhutaan, niin jää helposti keskustelun katveeseen. Ja itse siihen on myös tutkijana äärimmäisen vaikea päästä. Meillä on paljon sellaisia nuorten ryhmiä, joita voi kutsua niin sanotusti vaikeasti tutkittaviksi, joiden kanssa on hyvin vaikea päästä rakentaa dialogia ja sitä kautta rakentaa sellaista asetelmaa, jossa olisi eettisesti mahdollista tai edes käytännössä mahdollista tehdä tutkimusta ja tuottaa tietoa. Jos katsotaan viime eduskuntavaalien alla tehtyjä vaaliohjelmia tai hallitusohjelmaa, siellä nuorista on aika vähän tietoa semmoisessa muodossa, jossa nuorilla olisi oikeastaan paljon muita rooleja kuin nuoret toimenpiteiden kohteena. Nuorilla annetaan tällaisissa virallisissa asiakirjoissa aika vähän toimia rooleja tai selkeitä aktiivisen kansalaisen rooleja. Tätä kuitenkin nuorilta samaan aikaan peräänkuulutetaan ja kritisoidaan nuoria passiivisuudesta. Eli nuorten syrjäytymiskeskustelu ja ilmiö syrjäytymisestä on hyvinkin ristiriitainen ja täyttyy erilaisilla mielikuvilla ja odotuksilla. Les Back, johon jo äsken viittasin, niin on sanonut mielestäni viisaasti, että tutkijoiden ja sanoisin, että kaikkien kansalaisten erityisenä vastuuna voikin pitää epäsensaatiomaisten tarinoiden kerrontaa kaikista, mutta tässä tapauksessa erityisesti nuorista. Jos on niin, että nuoret eivät tunnista itseään siitä julkisesta keskustelusta, josta heistä käydään, niin silloin me joudumme miettimään, millä tavoin me voitaisiin ottaa nuoret mukaan keskusteluun tai lähteä purkamaan niitä ennakko-oletuksia, jotka voivat myös näkyä niissä kategorioissa ja tavoissa, joilla me nuorista puhutaan. Tutkija Anu-Hanna Anttila on käyttänyt varsin osuvaa käsitettä sukupolvien ohipuhuminen pohtiessaan nuorten ja aikuisten välisiä suhteita. Yhtäältä sukupolvien ohipuhuminen on myönteinen asia. Se viittaa siihen, että maailma ei ole valmis ja siihen, että nuorilla on oikeus ja tilaa radikaalistikin muuttaa olemassa olevia ajattelutapoja ja olemassa olevaa tietoa heistä. Kielteisenä puolena sukupolvien ohipuhumisessa on nuorten kokemusten ohittaminen, vähättely tai vaientaminen. Ja nuorisotutkijoina meillä on ollut monesti keskustelua siitä, kuinka paljon nuorten arkeen ja erityisesti virallisen yhteiskunnan marginaalissa oleviin nuorten arkeen ihan kuin varastoituu hyvin paljon sellaista hiljaista tietoa, jonka äärelle me ei päästä. Ja miksi sitä hiljaista tietoa varastoituu? Se liittyy moniin asioihin. Yhtäältä siinä voi olla kyse nuorten omasta häpeästä, pelosta, leimautumisesta, kokemuksesta siitä, että ei tule kuulluksi, jolloin ei oikeastaan haluakaan kertoa omasta elämästään paljon. On myös hyvin paljon sellaisia tilanteita, joissa nuori kokee tulleensa syrjityksi tai syrjäytetyksi ja esimerkiksi koulussa tai muussa tilanteissa kokee, että hänen oma kertomuksensa, oma kokemuksensa ei ole tullut otettua vakavasti tai sitä ei ole kuunneltu. Myös suomalaisilla nuorilla on edelleen erityisen vahva yksin pärjäämisen eetos, ja se taitaa olla itse asiassa myös koko suomalaista kulttuuria leimaava piirre. Yksin pärjäämisen eetos tarkoittaa tässä sitä, että parhaiten pärjää, kun ei välitä, kun ei puhu eikä pukise. Sekin tuo niin kuin tavallaan sen nuorten omaan kokemuksmaailmaan jäävän hiljaisen tiedon areenan erityisen laajaksi. Politiikan filosofi Nancy Fraserin pohdinnat tuo viisautta myös tähän kysymykseen syrjäytymiskeskustelusta ja ohipuhumisesta. Hän erottaa kahdenlaiset julkisuudet. Yhtäältä meillä on vahvaa julkisuutta, joka liittyy viralliseen tietoon, viralliseen poliittiseen järjestelmään.
Ja se on yleensä käsitetty tämmöisenä yhteiskunnallista valtaa käyttävien kautta määrittyvänä julkisuutena, johon myös tutkijat kuuluu. Sitten meillä on yhä enenevässä määrin tämmöistä heikkoa julkisuutta, joka sijoittuu politiikan ja tieteellisen ja muun institutionaalisen tiedon marginaaliin. Se voi olla epävirallista, epämääräistä julkisuutta, se voi olla nuorisokulttuurisia arjen tilanteita, valtavirran sivussa olevia julkisuuksia, jotka ei helposti artikuloidu, ei kirjallisessa eikä suullisessa muodossa. Ja jos ajatellaan syrjäytymistiedosta kiinnostunutta tutkijaa, niin hänen vastuulla nähdäkseni ja kansalaisten kaikkienkin ehkä vastuulla on operoida jotenkin tämän heikon ja vahvan julkisuuden välillä. Tämä voi tarkoittaa vaikka sitä, että hiljainen, epävarma, ei toivottu tai jotenkin tavanomaisuuksista poikkeava tieto otetaan vakavasti ja ehkä nostetaan myös sinne mediakeskusteluihin. Neljäntenä näkökulmana nostan esiin kysymyksen varmasta tiedosta. Jatkan tällaista paradoksien listaamista. Me eletään yhä globaalimmassa maailmassa, jossa erilaisten asioiden keskinäisriippuvuudet, ei vain fysikaalisessa ja fyysisessä fysiikan mielessä, vaan myös ihan sosiologisessa mielessä, tekee tiedosta oikeastaan yhä epävarmempaa ja jatkuvasti muuntuvampaa. Ja samaan aikaan meillä on yhä suurempi halu ikään kuin varman tiedon äärelle. Ja tämä paradoksi näkyy nuorisotutkijan elämässä hyvinkin vahvasti. Toivotaan tarkkaa tietoa ja tuntuu, että se tarkka tieto luo turvaa siitä, että jotakin hallitaan. Vaikkapa niinkin monimielistä jotenkin niin kuin jatkuvasti käsistä pakenevaa ilmiötä kuin nuorten syrjäytymistä. Ja tähän tarkkaan tietoon liittyy hyvin vahvasti se, että me operoidaan paljon numeroilla, rekistereillä, seurantajärjestelmillä, indikaattoreilla ja ehkä jätetään vähemmälle huomiolle nuorten omat kokemukset. Ja tällä mä en väheksy ollenkaan numero- ja rekisteritietoa, jolla on äärimmäisen tärkeä rooli nuorten syrjäytymistä koskevassa keskustelussa. Mutta se ei ole ainoa totuus, ainoa kertomus siitä, miltä syrjäytyminen tässä maailmassa tai tässä maassa näyttää. Mutta jos nyt rekistereitä pikkusen katsotaan, niin sen verran voi raottaa aivan tuoretta tietoa, että viime viikolla on julkaistu hyvinkin mielenkiintoinen syrjäytymisen dynamiikkaa pureutuva tutkimuskooste MESÄ:n ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen THL:n yhteistyössä, josta näkyy, millaiset tekijät johtavat siihen, että nuori aikuinen näyttää jäävän yhteiskunnassa syrjään. Ja ne tekijät liittyy lastensuojelun sijoituksiin, ne liittyy koulutukseen tai koulutuksen ja tutkintojen vajeisiin, eli siihen, että ei ole saavuttanut toisen asteen tutkintoa, ja ne liittyy todennettuihin mielenterveyden ongelmiin. Nämä kaikki on asiat, joista voidaan keskustella numeroiden kautta, mutta niistä tulisi keskustella myös kokemusten kautta. Jos ajatellaan tätä kokemustiedon merkitystä, niin monimielistä kuin se kokemustieto onkin, niin me yhtäältä eletään Suomessa äärimmäisen hyvässä tilanteessa. Meillä on lainsäädäntö, joka sanoo, että kansalaisten ja myös alaikäisten nuorten kokemuksia on kuunneltava asioissa, jotka koskevat heitä. Se on lailla säädetty velvoite. Ja meillä on aika hyvät kuulemisjärjestelmät. Mutta samaan aikaan nuorten tutkimukset tuovat esiin sen nuorten oman kokemuksen, että heitä ei oteta vakavasti yhteiskunnallisessa päätöksenteossa tai heidän on vaikea tuoda omia näkemyksiään esille. Eli tässä on tämmöinen tietynlainen paradoksi järjestelmän ja nuorten kokemuksen välillä. Nuorisotutkimusverkoston tutkimuspäällikkönä toimiva lastensuojelututkija Elina Pekkarinen on puhunut lastensuojelua viiltävästä paradoksista todeten, että ne nuoret, joihin on kohdistettu erityisen paljon yhteiskunnan viranomaisten huomiota ja resursseja, kokevat erityisen paljon epäluottamusta ja ulkopuolisuuden kokemuksia, jolloin voidaan kysyä, että mikä on se eettisesti kestävän tiedon keräämisen tapa, miten me voidaan sitä kerätä tilanteessa, jossa nuoret
ovat jääneet marginaaliin tai jossa he kokevat tämän tyyppistä ulkopuolisuutta ja epäluottamusta. Katsotaanpa ketä tahansa nuoria, ei vain lastensuojelun piirissä olevia nuoria, niin sosiaalinen luottamus nuorten piirissä on laskenut varsin paljon viime aikoina. Tarkoittaa siis sitä, että nuoret tuntuvat luottamaan yhä vähemmän siihen, että kanssaihmiset ajattelevat heistä hyvää, että heidän ympärillä oleviin ihmisiin voi luottaa ja että jos elämä ihan kuin kohtelee kaltoin, niin joku tulee ja auttaa ja tukee. Tämä on aika hurja tulos siinä mielessä, että luottamuksen varaan oikeastaan rakentuu koko yhteiskunta ja meidän koko järjestelmä, ei vähiten tieto ja sen tuottaminen. Viimeiseksi sitten, ja tämä ei ole ratkaisu, mutta asia, jota nuorisotutkijana tällä hetkellä nuorten parissa työskentelevänä olen hyvin paljon miettinyt, niin olen muotoillut sen moniaistisen tiedon mahdollisuudeksi. Kuten olen läpi tämän puheenvuoron todennut, niin tutkimusten mukaan erityisesti sellaiset arkiset kokemukset, joihin nuorten kohdalla liittyy kielteisiä tai vaikeita asioita, pelosta ja häpeästä, epäoikeudenmukaisuuteen, turhautuneisuuteen, vihaan, jää helposti lasten ja nuorten yksityiseksi asiaksi, niin sanotuksi hiljaiseksi tiedoksi. Ja tätä hiljaista tietoa tuntuu varastoituvan nuorten arkeen paljon tavalla, jota nämä totunnaiset kuulemisen tavat ja kentät vain osittain tavoittavat. Kaikkia kokemuksia ja näkemyksiä ei voida eikä halutakaan ilmaista sanoin. Antropologiklassikko Margaret Mead on todennut kriittisesti sanan olevan ylivaltainen tässä yhteiskunnassa. Ja tämä kriittinen väite sanan ylivallasta on osuva nykypäivänkin yhteiskunnassa, jossa tietoa sinänsä on yllin kyllin. Mutta silti joudutaan kysymään, millaisia nuorten ääniä me kuullaan yhteiskunnassa, muitakin kuin niitä helppoja, toivottuja ja puhuttuja. Muitakin kuin niitä, joita puhutaan kokouspöytien ääressä. Ja tässä mielessä jotenkin vetoankin siihen, että me jokainen nuorten asioista kiinnostunut saadaan niin kuin herkistää kaikkea aisteja ja ikään kuin parantaa meidän nuorisokulttuurista lukutaitoa. Uskaltaisin väittää, että nuoriin liittyviä tiedon jyväsiä on meidän ympärillämme jatkuvasti, jos me osataan niitä kuunnella ja nähdä vaikkapa tämän tyyppisiä kuvia, joita mä oon tässä esitellyt. Äänen käsitehän suomen kielessä on äärimmäisen epämääräinen. Paitsi että se viittaa äänestämisessä annettuun ääneen, eli vote, niin se viittaa myös puhuttuun ääneen, voice, se viittaa ei puhuttuun ääneen, sound. Ja jos me halutaan käsitellä tätä äänen käsitettä laajasti, niin äänen käsite viittaa myös erilaisiin hälyääniin, eli noise, niihin, joita me ei osata tohdita tai haluta kuunnella. Ja juuri nuorten syrjäytymisen kanssa sen monimutkaisen ilmiön kohdalla nämä hälyäänet ja tämmöinen niin kuin moniaistisen tiedon eettinen painoarvo on erityisen painava. Äänettömyys ei aina tarkoita sitä, että nuorten kokemuksia ei voitaisi jollain tavoin kuunnella tai saavuttaa. Jos ajatellaan eettisesti kestävää tietoa, niin se liittyy hyvin vahvasti paitsi tutkimusmetodeihin, niin myös kuuntelemisen taitoon. Nuorten kuuntelemisen taito on erityisen tärkeä asia tänä päivänä, kun tuntuu, että tietoa, puhetta, ääntä, hälyä on yhä moninaisemmilla kentillä, jopa siinä mielessä, että tuntuu tarpeelliselta sulkea korvat välillä siltä kaikelta ääneltä, jota meidän ympärillä on. Samaan aikaan nuoria, kuten tietysti myös muita ihmisryhmiä, mutta erityisesti nuoria, pyritään ikään kuin jollain tavoin hallitsemaan hyvin vahvasti tietoon perustuen. Ja onkin tullut näkyväksi nuorten haluttomuus osallistua kaikenlaisiin semmoisiin prosesseihin, joissa heistä halutaan kerätä tietoa. Ja se on tietyllä lailla ymmärrettävää. Nyt en puhu kaikista nuorista, mutta tietyissä nuorisoryhmissä voi tulla sellainen olo, että me emme halua jatkuvasti olla läpivalaistuja. Ja tässä mielessäkin päätänkin tämän puheenvuoron siihen ajatukseen, että nuorten kansalaisoikeuksiin kuuluu paitsi kuulluksi ja nähdyksi tulemisen oikeus,
myös se, että kaikilla ihmisillä ja erityisesti tässä tapauksessa nuorilla on mahdollisuus jäädä rauhaan jatkuvasti tiedonjanoisilta tutkijoilta ja muilta kansalaisilta tarkkailevilta katseilta ja jäädä ikään kuin rauhaan luokitteluiden ja yhteiskunnallisen tiedonkeruun tuolle puolelle. Sekin on kansalaisoikeus tässä nykyisessä yhteiskunnassa. Kiitoksia. Erinomaisen paljon kiitoksia jo tässä vaiheessa Leenalle hienosta esityksestä. Nyt arvaan, että kaikilla on runsaasti kysymyksiä ja Aleksi voi tänne ilmestyäkin. Ja ottakaa, valitkaapa itsellenne sopivat paikat ja istukaa siihen alas. Ja nyt on sitten yleisön vuoro esittää teille kysymyksiä ja keskustella asiasta. Muistutan siitä, että täällä on mikrofoni. Et kun annan puheenvuoron, niin odotatte sitten mikrofonia ja puhutte sinne, niin muutkin kuulevat sitten noissa muissa tiloissa ja videoiden äärellä ja näin edelleen. Haluaisin myöskin pyytää, että laatikaa napakoita, lyhyitä kysymyksiä ja haastakaa esiintyjiä keskustelemaan ja kertomaan, ei pitkiä monologeja. Kiitos. Mutta eiköhän tästä lähdetä liikkeelle. Hyvä herra. Ei vielä kuulu. Odotetaan vielä hetki, että saadaan mikrofoniin tuo ääni. Jos meikäläinen olisi säätämässä, niin nyt lentäisi patterit jonnekin tuonne seinään tai muuta vastaavaa. Käy ilmi, että se onkin jonkun kahvimuki, joka on siellä pehmustettuna. No, tässä kun odotetaan mikrofonin tuloa, niin... Tämä toimii nyt. No niin, nyt sieltähän se jo ilmestyykin. No niin, hyvä herra. Paremmalla menestyksellä. Niin Aleksille ensin, että kuinka pitkä matka on niin sanottuun kaiken teoriaan, eli yhdistetään kvanttifysiikka ja suhteellisuusteoria. Ja sitten Leenalle, niin auttaisiko nuorten kuulemiseen, että pudottaisiin äänestysikäraja esimerkiksi 16? Joo, kiitos. Oikein hyvä kysymys. Ikävä kyllä matka on pitkä. Eli tietyllä tavalla meillä on jo olemassa yritteitä kaiken teoriasta, kvanttigravitaation teoriasta, erityisesti säijeteoria on sellainen, joka niin kuin periaatteessa sisältää niin sanotun spin 2 mittabosonin gravitonin ja voisi olla ihan toimiva kvanttigravitaation teoria, mutta ongelmaksi on muodostunut se, että säijeteoriasta on hyvin vaikea tehdä mitään konkreettisia ennusteita. Nimenomaan se ei tunnu olevan falsifioitavissa oleva teoria ja se, niin kuin mitä toivottaisiin kaiken teorialta, olisi tietysti se, että sieltä pystyttäisiin johtamaan vaikka tämä standardimalli yksikäsitteisenä niin kuin hiukkasfysiikan efektiivisenä teoriana, ja se ei tunnu olevan käytännössä mahdollista. Että toivossa on hyvä elää, mutta en ainakaan itse pidätä hengitystä. Kysymys oli erittäin hyvä, siis pitäisikö tai auttaisiko nuorten kuulemista ja nuorten osallisuutta se, että äänestysikäraja laskettaisiin 16. Vastaus on ehkä kyllä ja ei. Kyllä siinä mielessä, että meillä on tukku ikärajoja sen suhteen, missä vaiheessa me ajatellaan, että nuoret on vastuullisia omista teoistaan. Itse asiassa se yksi nuorimpia, varhaisimpia ikärajoja liittyy rikosoikeusvastuuteen, jossa vastuullinen ikäraja on 15. Tästä näkökulmasta lähtien ajattelisin, että äänestysikäraja voisi hyvin olla 16, jos meillä on tämän tyyppisiä vastuullistavia ikärajoja kuitenkin jo matalemmallakin.
mutta se ikäraja ei voi laskea noin vaan, että mä näen, että ikärajan laskuun pitäisi liittyä vahvasti myös sellainen niin kuin yhteiskunnallisen keskustelun, nuorten yhteiskunnallisten tietojen ja taitojen ja keskustelun vilkastuttaminen erityisesti koulumaailmassa, jossa kaikki nuoret periaatteessa käyvät. Ja jos nuorten omia näkökulmia katsotaan, minkälainen tieto ja taito nuorten omasta näkökulmasta on erityisen relevanttia, niin se on nimenomaan sen tyyppinen tietotaito, jossa ratkaistaan vaikeita yhteiskunnallisia kysymyksiä, jossa laajennetaan sivistystä, jossa ongelmanratkaisutaidot kasvavat, jossa ymmärrys toisista ihmisistä kasvaa. Tämän tyyppiset sosiaaliset ja yhteiskunnalliset taidot on itse asiassa niitä taitoja ja tietoja, joita nuoret erityisesti halusivat oppia. Ja kokevat itse asiassa, että niitä tällä hetkellä he oppivat vähemmän koulussa ja enemmän koulun ulkopuolella. Joten jos tämä äänestysikärajan laskeminen vilkastuttaisi myös tämän tyyppisten asioiden parissa tekemisen koulumaailmassa, niin se olisi minusta äärimmäisen hyvä ja tärkeä. Hyvät vastaukset. Eikö indusoi lisää kysymyksiä? Varmasti. Minua itseäni puhutteli ja kiinnosti tämä luokittelujen vastuuasia. Eli itse muistelin sitä, kun nuorison opiskelijoiden kanssa tässä jo yli 10 vuotta sitten varmaankin vietin aikaa luentosalissa ja sitten jollain tavalla ikäkysymykset tuli siinä esille ja erehdyin siinä mainitsemaan opiskelijoille, että tietyllä tavalla minäkin koen vielä olevani nuori, jolloin koko luentosali rämähti nauruun ja silloin mä tajusin, että mä olin siirtynyt viimeistäänkin jollekin mulle tasolle. Ehkä se kertoo myös siitä, että nuoret oli helpottuneita, että sä niin helposti ylitit tämän luokittelun nuorten ja aikuisten välillä, että sehän on kuitenkin luokittelu, joka ei aina ole vain nuorten kannalta edullinen, että sä ikään kuin liityit heidän joukkoonsa. Juuri tätä aionkin takaa, että mitenkä itse määrittelet nuorison? Tai nuoret? Nuoret, joo. Toi on hyvä kysymys. Meillä taitaa olla, jos lainsäädännöstä katsotaan, niin onkohan meillä parikymmentä erilaista lakia, joissa jokaisessa on erilainen myös ikämäärittely. Mä ajattelen, että nuoruus ei missään nimessä palaudu vaan biologiseen ikään, vaan siinä on kyse myös sosiaalisesta ryhmästä, kulttuurisesta olemisen tavasta ja tietynlaisesta niin kuin yhdessä jaetusta kokemuksesta, joka tulee tietysti sukupolvinäkemyksen lähelle. Mutta mun mielestä on aika mielenkiintoista, että meillä Suomessa on hyvinkin laaja ymmärrys siitä, keistä me puhumme, kun me puhumme nuorista, nyt nimenomaan biologisen iän näkökulmasta. Meillä on nuorisolaki, joka määrittää nuoriksi kaikki alle 29-vuotiaat, missä siis tulee nyt kysymykseen myös nuoret aikuiset. Tämä on mun mielestä sillä tavalla perusteltu, että nuoruus ikään kuin venyy molemmista päistä sosiaalisesti ja kulttuurisesti. Lapset siirtyy erityisesti sosiaalisen median kautta ikään kuin nuorisokulttuurisiin maailmoihin, pelimaailmoihin, nuorille tarkoitettuihin todellisuuksiin todella varhain. Mutta sitten toisaalta on itse asiassa semmoinen aikuisuus asiana, jossa voi ajatella, että voi vastata autonomisesti omasta taloudellisesta ja sosiaalisesta ja henkisestä olemisestaan, niin jotenkin tuntuu karkaavan yhä kauemmaksi. Eli nuoruuden se aikakausi jollain tavoin pidentyy. Ja siinä mielessä mä pidän hyvänä, että meillä on nuorisolaki, joka ottaa tällaisen hyvin laajan näkökulman siihen, keistä me puhumme, kun me puhumme nuorista. Kyllä. Täällä olisi kysymys. Täällä taitaa olla. Joo. Hyvä. Ai niin, nyt taitaa siellä takana, mutta jos tästä, missä päin oli? Onko mikrofoni jo siellä? Täällä. Hyvä. No niin, kuuluu. No jäi mieltä vaivaamaan tuo kysymys, että kun nuoria nyt luokitellaan ja psykiatriakin luokittelee kyllä hyvin lahjakkaasti ihmisiä ja nuoria on ADHD:tä ja autismin kirjoja, mutta sitten tässä tuli esille tämä, että mitä välineitä sitten voisi antaa nuorille tämän niin kuin oman totuuden niin kuin etsimiseen, että onko jotain ohjelmaa tai ohjelmia, että semmoista, joka antaisi juuri niitä työkaluja siihen, ettei vaan niin kuin ulkoa käsin määriteltäisi ja selitettäisiin
mikä sua vaivaa tai mikä sun diagnoosis on, vaan että tuskin tätä edellisen luennon positiivistisen tieteen metodologiaa voi suoraan tarjota nuorille. Pitäisi olla jotain semmoista pragmaattisempaa. Vastaako kommentoitus vai vai? Joo, kyllä. Erittäin tärkeä puheenvuoro ja en tiedä osaanko tuohon vastata mitään kattavaa ja en jotenkin näe, että se on oikeastaan niinkään tieteen ainakaan yksinomainen tehtävä kuin koko yhteiskunnan vastuulla. Ja kyllä mä jotenkin ajattelen, että varhaiskasvatuksesta läpi peruskoulun, jonka kuitenkin suurin osa meidän nuorista käy läpi, niin siellä pitäisi olla, en ole kertomassa ja uutta oppiainetta, enkä vaatimassa uutta oppiainetta, mutta siellä pitäisi olla tilaa ja aikaa pohtia ihmisenä ja nuorena olemisen ikään kuin olemassaolon tarkoitusta ja merkitystä tänä päivänä ja jotenkin sitä kansalaiseksi ja vastuulliseksi ja kriittiseksi kansalaiseksi kasvamisen erilaisia puolia. Näen, että se tietysti liittyy yhteiskuntaoppiin, yhteiskunnalliseen tietoihin ja taitoihin, mutta se on myös niin kuin filosofisempi ja moraalisempi kysymys. Se on ikään kuin moraalikasvatusta tai moraalisten asioiden äärellä olemista, itsetunnon kysymyksiä, niin nämä eivät ole ehkä semmoisia, jotka on meidän perinteiseen niin kuin opetusohjelmaan hirveän vahvasti kuuluneet, mutta näitä me varmasti tarvittaisiin yhä enemmän ja enemmän, koska me tiedetään, että nuorilla on paitsi vaikeuksia heidän ulkoapäin tulevien luokittelujen kanssa, niin ihan vaikeuksia myös sen kanssa, että ymmärtää, että mitä minä olen ja minkälainen ihminen minusta tulee ja epävarmuus ja myös niin kuin tämmöinen erilaiset mielen hyvinvoinnin katveet niin on yhä enenevässä määrin nuorten arkea. Voisi tuossa kommentoida sen verran, että itse kun olen myös opettajakoulutuksen kanssa ollut tekemisissä pitkään, niin oma käsitykseni on, että koulu kuitenkin siihen suuntaan pyrkii muuttumaan näinä aikoina, eli varmaankin nämä on tärkeitä pohjavirtoja siinäkin. Mutta siellä arkkiatrilla on puheenvuoro. Kiitoksia hienosta esityksestä. Tämä koskee nuorisoa. Kun sanoit, että meillä on nuorisoista hyvin paljon rekisteritietoa, mutta ei tätä hiljaiseksi kutsuttua kokemustietoa, niin mistä se johtuu? Onko se niin, että tutkimuksen fokus on väärässä paikassa tai sitä ei oikeastaan voida saada? Ja toinen voisi kysyä, että eikö ole olemassa semmoista tietopankkia, johon tämä varmaan on hyvin monet tutkimukset, jotka tällä alueella toimivat, niin että niitä voisi koota yhteen. Ja vielä viimeinen kysymys, että se, että tämä syrjäytyminen ja sen ongelma näyttää vaan jatkuvan, vaikka elintaso nousee, niin aina se vaan on siellä peikkona, niin johtuuko se, mistä se johtuu? Onko meillä väärä tietoa vai onko niin, että ne, jotka asioista päättävät, niin ei kuuntele tätä tietoa? Erinomaisen hyviä kiitoksia, erinomaisen hyviä ja isoja kysymyksiä. Ensimmäinen liittyy numerotiedon tai rekisteritietojen ja kokemustiedon väliseen suhteeseen. Suomessa on äärimmäisen hyvät rekisterit. Sehän on niin kuin, me saamme olla niistä äärimmäisen ylpeitä ja meillä jäisi paljon tärkeitä päätöksiä tekemättä, jollei meillä niitä olisi. Meillä on myös todella paljon tutkimusten kautta kerättyä laadullista kokemustietoa. Mä ehkä en niinkään näe ongelmana sitä, että sitä kokemustietoa olisi liian vähän, vaan jollain tavoin se ei suodatu tähän poliittiseen ja yhteiskunnalliseen keskusteluun ja päätöksentekoon. Me jotenkin saadaan näitä erilaisia, eri lailla tuotettuja tietoja yhteen tavalla, josta muodostuisi moni-ilmeinen ja koherentti kokonaisuus, vaikkapa sitten tästä nuorten syrjäytymisen ilmiöstä. Nämä niin kuin enemmän tämän ongelman tällaisen niin kuin erilaisten metodologioiden kautta tuotavien tietojen niin kuin yhdistämisen haasteena kuin sen tiedon puuttumisen haasteena. Ja olen ihan samaa mieltä, että meillä on puhuttu niin pitkään syrjäytymisestä, kun olen itse ollut tutkimuksen parissa tekemisissä ja se on noin parikymmentä vuotta. Meillä on myös varmaan laitettu niin paljon syrjäytymisen ehkäisemisen
projekteihin ja hankkeisiin rahaa, että jos ei sillä olisi jo, jos ne olisivat tehokkaita ja vaikuttavia, niin eiköhän tällä asialla olisi jotain jo tapahtunut. Mä näen siinä niin kuin pari asiaa. Yksi on se, että meidän pitäisi palata perusasioiden äärelle, eli katsoa sitä meidän niin kuin ennaltaehkäisevän hyvinvointipalveluiden ja myös niin kuin kansalaisyhteiskunnan järjestöjen kokonaisvastuuta siinä, että millä tavoin me voidaan luoda mahdollisimman hyvinvoivaa arkea nuorille ja lapsille ja nuorille ja perheille. Ja tällä hetkellä me ehkä katsotaan enemmän sitä, että miten me voidaan korjata asioita sitten, kun me niitä ongelmiin ikään kuin törmätään. Että ennaltaehkäisevien hyvinvointipalveluiden niin kuin vaikuttavuutta on vaikeampi todentaa kuin sitä, kun on jo tapahtunut jotain ja sitten mennään sammuttamaan tulipaloja. Siinä jotenkin meillä on painopiste tässä kohden ehkä hiukan, punnukset hiukan edelleen mun mielestä vähän väärässä päässä, sanotaan näin. Ja toinen on kyllä se, että me eletään tällä hetkellä varsin vaativassa ja epävarmuuksien kyllästämässä ajassa, jossa on äärimmäisen vaikea kasvaa aikuiseksi. Tämä on tosi vaativa aika, jossa tuntuu, että nuorilta odotetaan hyvin paljon ja nuoret myös odottavat itse hyvin paljon. Et kyllä mä näkisin, että yksi syrjäytymisen ehkäisemisen keino olisi se, että me jollain tavoin annettaisiin lapsille ja nuorille tilaa olla rauhassa lapsia ja nuoria ja ikään kuin olla paineistamatta ihmisiä niin kovasti kuin me teemme, ja sitä tekee nuoret tietysti myös itse, että paineet aikuistua on hirvittävän kovat. Suomessa on tämmöinen varhaisen itsenäistämisen kulttuuri hyvin vahva. Ajatellaan, että nuoret, mitä nopeammin nuoret saadaan vastuullisiksi, niin sen parempi. Meillä muutetaan kotoa eurooppalaisittain äärimmäisen varhain, ja silti itse asiassa aikuisuuden lunastaminen on vaikeaa. Eli meillä on tällaisia niin kuin paradokseja, joissa tuntuu, että aika ja tila on lapsi ja nuori, niin se kutistuu. No niin, nyt olisi hyvä tilaisuus kysellä. Entäs sitten hiukkasfyysikon teoreetikon arkipäivään? Täytyy heti kuitenkin kysyä sitä. Näytit itsekin näiden hiukkaskiihdyttimien kuvia ja muita, että työskenteletkö itse käytännössä kytköksissä näihin asioihin vai riittääkö paperi ja kynä? No kyllä se paperi ja kynä mun kohdalla riittää aika hyvin, että en mä varmaan osaa mitään mikroaaltounia monimutkaisempaa käyttää. Ei mua päästettäisi minkään hiukkaskiihdyttimen kanssa tekemisiin, mutta ehkä mä oon aika semmoinen niin kuin teoreetikoista vielä siitä teoreettisimmasta päästä siinä mielessä, että mä en, no neutronitähtifysiikkaan liittyen ihan konkreettisia ennusteitakin teen, mutta en hirveän läheisessä kanssakäymisessä koskaan ollut kokeellisen puolen kanssa. Mutta kuinka tämä sitten käytännössä neutronitähtiä jostain tulee sitten tätä dataa sun käsiteltäväksi? Joo, siis tämä on itse asiassa hyvin helppo selittää. Neutronitähdissä on kaksi tärkeää mitattavaa ominaisuutta, niiden massat ja niiden säteet tai niiden fyysinen koko. Ja koska ne on suoraan kytköksissä siihen, että minkälaista ainetta siellä sisällä on, mitkä sen termodynaamiset ominaisuudet on ja mikä on sitten se asia, mitä mä yritän ennustaa. Ja ongelma on vaan se, että ne tyypillisesti neutronitähdet on hirvittävän kaukana ja ne on semmoisia parikymmentä kilometrisiä objekteja, eli on hyvin vaikea erityisesti niiden fyysistä kokoa mitata. Mutta tietyissä olosuhteissa sekin onnistuu. Ja tietysti nykyään on vielä nämä gravitaatioaallot, jotka on avannut ihan uuden tavan tutkia neutronitähtien ominaisuuksia, joiden kokeellista tutkimusta mä seuraan, mutta tavallaan yleensä niin kuin odotan sitä, että se kokeellinen data on valmiiksi pureskeltu siinä mielessä, että ei tarvitse mihinkään raakadataan itse lieta käsiään, vaan voi todella niin kuin vaan lukea valmiita artikkeleita, missä annetaan tuloksia näistä mittauksista. Kyllä. Onko ymmärtänyt oikein, että näiden gravitaatioaaltojen olemassaolo on niin kuin ennustettu jo kauan, mutta aivan hiljattain vasta sitten saatiin ikään kuin varmuus tästä. Joo, siis tämä on ihan Einsteinin yleisen suhteellisuusteorian perusennuste. Vasta ihan pari vuotta sitten havaittiin ensimmäiset mustien aukkojen törmäykset, ja nyt sitten
about vuosi sitten, niin ensimmäinen kahden neutronitähden niin kuin yhteensulautumisprosessi, josta myös lähti tota gravitaatioaaltoja. Tämä on itse asiassa hyvin jännittävä asia, että tosiaan jossain niin kuin satojen, vaikka näiden neutronitähtien tapauksessa, satojen miljoonien valovuosien päässä kaksi semmoista parin auringon massasta objektia törmää, ja sieltä sitten lähti tota noin gravitaatioaallot joka suuntaan, ja 17. elokuuta 2017 ne meni maapallon läpi, ja ne havaittiin siinä, että tota Yhdysvalloissa parissa koeasemassa, jossa mitattiin niin kuin muutaman kilometrin tota etäisyyttä, vaan hyvin tarkasti, niin nähtiin, että ihan minimaalisen pieni etäisyyden vaihtelu syntyi sen kautta, että nämä gravitaatioaallot pyyhäsi ohi tai maapallon läpi, ja siitä sitten on opittu jotain uutta neutronitähdestä. Tämä on aika kaukana arkikokemuksesta olevaa fysiikkaa. Ihan pikakysymys, saitko sinä yönä unta, kun kuulit tästä? Sain oikein hyvin. Nukuit hyvin sen. Joo. No niin. Joo, taas ihan lyhyt kysymys, niin liittyen siihen aikaisempaan kysymykseen, niin kummasta suunnasta sä luulet tämä tuo gravitaatioteoria ja tuon kvanttifysiikan yhdistäminen tulee? Tuleeko se sieltä suuresta massoista ja gravitaatioteoriasta vai sitten kvanttifysiikasta ylöspäin? No itse asiassa, jos nyt ylipäätään jotain löytyy, niin mä veikkaan, että se tulee ihan kolmannesta suunnasta, eli matemaattisesta fysiikasta, semmoista hyvin formaalista niin kuin kvanttikenttäteorioiden niin kuin rakenteen ymmärryksestä, ja sitten tosiaan niin vaikka säijeteoria on siis on osa matemaattista fysiikkaa, se on varmaan monimutkaisin ihmisen luoma niin kuin teoreettinen viitekehys, ja sieltä ei se on muutama suuri guru, jotka niitä pyörittelee. Itse asiassa tämä on mitä suurimmassa määrin kynällä ja paperilla tehtävää työtä ja sieltä ehkä jotain voi joku päivä tullakin. Sieltä. Voisitko vielä täsmentää falsifioitavuutta, että mitä vaaditaan, että teoria on falsifioitavissa? Siis sillä mä tarkoitan ihan vaan sitä, että se teorialla on mahdollisuus olla väärässä. Eli teorian pitää tehdä konkreettisia ennusteita, joista ei tiedetä etukäteen, että mikä tulee se mittaustulos olemaan. Säijeteorioissa on se ongelma, että sieltä on hirveän vaikea saada numeroita ulos. Richard Feynman, kuuluisa nobelisti, on sanonut, että the purpose of theoretical physics is to produce numbers. Eli että teoreettisen fysiikan oikeasti tehtävä on tuottaa numeroita. Ja sillä just viitataan siihen, että silloin vasta voidaan puhua fysiikasta tai fysikaalisista teorioista, kun niistä on laskettavissa ihan konkreettisia ennusteita, että jos niin kun sä laitat tietyn tyyppisen mittarin johonkin kohtaan, niin se näyttää 12,5 eikä 13 tai 15. Yksinkertaisesti Higgsin bosoni on sellainen hyvä esimerkki tästä. Se laskettiin, että mitä se pitäisi olla, ja sitten se löytyi. Joo, siis Higgsin bosonin kohdalla niin se olisi ollut paljon suurempi ja kiinnostavampi löytö, että sitä ei olisi nähty tässä LHC-kiihdyttimessä kuin se, että se nähtiin täsmälleen sellaisilla ominaisuuksilla, joita osattiin odottaa. Oli kvalitatiivisesti se, että minkä tyyppinen se Higgsin bosoni on. Niin kuin se, minkä tyyppinen sen pitäisi olla, minkälaisia ominaisuuksia sillä pitäisi olla, se on ennustettu jo 60-luvulla. Ainoa epävarmuus oli se, että mikä sen Higgsin bosonin massa olisi. Ja se nyt niin kuin osoittautui, että se massa oli vielä niin kuin tietyllä tavalla tylsin mahdollinen. Eli se ei kertonut, se vaan vahvisti sen, mitä oltiin otaksuttu jo kymmeniä vuosia, mutta ei loppujen lopuksi kertonut hirveästi uutta siitä, että miten maailma toimii. Mutta näin se on tupannut olemaan viime vuosina, samoin gravitaatioaallot, että niin kuin sellaiset, kun on välillä aina huhuja jostain uudesta yllättävästä löydöstä, nimenomaan hiukkasfysiikan alalla, niin yleensä ne osoittautuu vääriksi loppujen lopuksi. Ne, jotka on osoittautunut oikeiksi, niin ne on ollut asioita, jotka on ennustettu jo kymmeniä vuosia sitten. Joo, kiitos. Tuli tästä alkeishiukkasista, kun lähdettiin näihin atomeihin ja sinne eteenpäin, niin onko tutkittu tai onko se yleensä relevantti kysymys, onko tämmöinen atomi tai protoni, onko se stabiilirakenne, vaihtaako protoni tai purkautuuko se alkeisrakenne siellä ja se muuttuu joksikin toiseksi, ja onko esimerkiksi joku happiatomi, niin onko se ollut ajas alusta maailman tappiin happiatomina vai vaihtuuko ne
protonit ja ne rakenteet johonkin toisiin rakenteisiin? Itse asiassa erinomaisen hyvä kysymys. Tässä tavallaan kaksi osaa tässä kysymyksessä näkisin, jossa toinen liittyy siihen, että mitkä niin kuin hiukkasten stabiilisuuteen. Siis protoni on ainakin hyvin, hyvin stabiili hiukan. Neutroni ei ole. Neutroni hajoaa heikon ydinvoimavaikutuksesta protoniksi ja elektroniksi ja neutriinoksi ihan jonkun vartin puolintumisajalla. Mutta protoni on sen puolintumisaika, jos se ei ole stabiili, on ainakin niin suuri, että sitä ei ole vielä havaittu. Ja tämän tyyppiset asiat on nimenomaan hiukkasfysiikan ongelmia, ja näihin tyypillisesti osataan kvantitatiiviset vastaukset standardimallista johtaa, että minkä tyyppiset hiukkaset on stabiileja ja mitkä ei. Sitten se toinen osa kysymystä, joka liittyy siihen, että muuttuuko fysiikan teorioiden esimerkiksi erilaiset vakiot ajan kuluessa, niin tämä on itse asiassa hirveän jännä kysymys, koska ei ole mitään periaatteessa mitään syytä, miksei näin voisi tapahtua. Se vaan sit vaatisi sen, että nykyisiä fysiikan teorioita pitäisi laajentaa, mutta ei ole mitään kokeellista havaintoa siitä, että mitkään niin kun, tavallaan meidän, siis vaikka standardimallin perusparametrit muuttuisi. Eli kun tarkastellaan, tehdään kosmologisia havaintoja, katsotaan hyvin kauas meidän maailmankaikkeudessa, niin silloin johtuen siitä, että valon nopeus on äärellinen, niin me katsotaan myös ajassa taaksepäin. Me pystytään tutkimaan monia kysymyksiä. Voidaan tehdä mittauksia, jotka kertoo meille siitä, minkälainen maailmankaikkeus oli, mitä esimerkiksi standardimallin eri parametrit, miltä ne näytti satoja miljoonia miljardeja vuosia sitten, ja ei ole yhtään sellaista havaintoa, joka kertoisi, että mikään olisi muuttunut. Ne näyttää siltä, että standardimalli on kuvannut oikein hiukkasfysiikan ilmiöitä ihan. Tietysti sitten, jos mennään ihan alkurähdyksen hetkellä, niin sitten tullaan jossain vaiheessa siihen rajaan, että standardimallikaan ei enää riitä, mutta sen jälkeen näyttää, että se on kuvannut hiukkasfysiikan ilmiöitä erittäin hyvin. Hiukkasen vakavaksi vetää meidät tässä. Kyllä, kyllä. No, kysykää nyt ihmeessä. Siellä taitaa olla. Kiitos. Mä jatkaisin sitä edellisestä kysymyksestä, jossa puhuttiin siitä teorian falsifioitavissa olemisesta. Miten tämä suhtautuu yhteiskuntatieteisiin tai yhteiskunnalliseen keskusteluun? Se on erinomainen kysymys. Mä itse toimin niin kuin monitieteisen nuorisotutkimuksen kentällä, jossa itse asiassa erilaiset teoriat jatkuvasti joutuvat toistensa kanssa koetelluiksi, vaikkapa tämä kysymys nuorten syrjäytymisestä versus se katsantokanta, joka lähtee sitten käsitteellisestä syrjintäkeskustelusta, joka on aika erilainen. Näihin liittyy myös hyvin paljon erilaisia teoreettisia tapoja katsoa yhteiskuntaa ja yhteiskunnan rakentumista, yhteiskunnan eriarvoisuuden rakentumista. Niin tästä näkökulmasta mä ajattelisin, että tämän hetken monimutkaisen maailman ymmärtäminen vaatii jatkuvaa ikään kuin eri teoreettisten näkemysten yhteensovittamista, ja ehkä siinä on sitten tietynlaisesta falsifikaatiostakin kyse tässä sovellettuna hyvin löyhästi tähän omaan kenttääni. Et mä jotenkin itse pidän hirveän hyvänä sitä, että meillä on yhä enemmän mahdollisuuksia yliopistoissa ja muissakin tiedeyhteisöissä törmäyttää erilaisia tieteenaloja ja tieteenalojen parissa olevia ihmisiä toisiinsa ja ikään kuin rohkaista, jolle joskus myös pakottaa yhteistoimintaa. Se ei tarkoita sitä, että ainoastaan monitieteinen tutkimus olisi relevanttia tutkimusta, mutta monitieto on oikeastaan tieteiden välinen tutkimus. Siitähän tässä on kyse, mistä mä puhun. Mutta että sille on syytä raivata riittävästi tilaa sekä yliopistoyhteisöissä että sitten ehkä myös rahoittajien parissa. Toivottavasti näin käy, vaikka ehkä nyt hiukkasfysiikkaa ja nuorisotutkija ei aina tapaa, mutta nyt meillä on mahdollisuus tavata, ja tämä on ollut äärimmäisen mielenkiintoista muun muassa se, miten keskustelit mikrotiedosta ja makrotiedosta ja pohdin, että mitä tämä tarkoittaa sosiologisen nuorisotutkimuksen näkökulmasta. Kyllä, ja kun tässä on saanut seurata tätä, niin todella mielenkiintoisella tavalla tämä
tämä fysiikan juuri tämä, että tietyt ydinfysiikka toimii tietyllä niin kuin rajallisella alueella ja selittää siellä erinomaisesti ja hiukkasfysiikka ja näin edelleen. Ja sit kun ajattelee nimenomaan tätä nuorisotutkimuksen monitieteistä kenttää, jossa on sitten hyvin monia eri teorioita ja näin, niin näetkö itse siinä analogiaa ikään kuin tähän, että tutkijakunnan piirissä ymmärrettäisiin se, että tämmöistä kaiken kattavaa teoriaa ehkä on vaikea muodostaa tuolla puolella, vaan että siellä on tietyt lähestymistavat, joiden puitteissa tietyt menetelmät toimii, eikä sieltä voi johtaa kaikkia vastauksia tietenkin. Vai kuinka tämä jäsentyy itselleni, on tämä vieraampi tämä kenttä? Joo, hyvä kysymys. Tietenkään nyt enää jokapäiväisesti nuorisotutkimuksen kentällä ole, mutta pitkään pohdimme sitä, että pitäisikö meidän ikään kuin tiedepoliittisena tai tutkimuksellisena tavoitteena olla ikään kuin tämmöisen jonkunlaisen nuorisologian rakentaminen, siis nuorisoa koskevan tieteellisen tämmöisen harmonisen kokonaiskentän rakentuminen tai rakentaminen, ja päädyimme siihen, että ei, vaan nimenomaan se erilaisten teoreettisten näkökulmien, koulukuntien, menetelmällisten lähestymistapojen runsaus ja moniäänisyys voi olla se tapa, jolla me nuorten hyvin kompleksista elämää voidaan ymmärtää ja tutkia. Mutta ei se helppoa ole. Et mä näkisin, että jotta tieteiden välisyys on muutakin kuin retoriikkaa tai ohutta raapaisua, niin se vaatii äärimmäisen paljon aikaa, se vaatii äärimmäisen paljon tahtotilaa, keskusteluja, istumista yhteisten asioiden, ehkä aineistojenkin äärellä. Se ei tapahdu niin kuin näin, ja tässä yhä nopeampi tempoisemmassa maailmassa, jossa myös tiede elää, niin kysymys kuuluu, että onko tämän tyyppiselle tieteiden väliselle yhteisöllisyydelle tilaa ja etenkin aikaa? Onko meillä ikään kuin hitaalle tiedonkerulle ja tiedon tuottamiselle ja analyysille aikaa? Ja se ehkä vähän huolestuttaa, että ei aina ole. Onko suomalaisten nuorten syrjäytymiskehityksessä jotain aivan erityispiirteitä, jos vertaa kansainvälisesti? Hyvä kysymys. Ehkä mä niin tämän, minkä mä jo nostin esiin, niin yksi, mikä näkyy vahvasti, on tosiaan tämä, että meillä ikään kuin itsenäistytään lapsuuden perheestä hyvin varhain, ja meillä jollain tavalla semmoinen niin kuin perheyhteisöt on ehkä siinä mielessä vähemmän pitkälle nuoruudesta aikuisuuteen kannattelevia kuin monissa muissa yhteiskunnissa. Meillä on hyvin vahva tällaisen niin kuin yksilöllisen pärjäämisen kulttuuri, joka sit vaikuttaa siihen, että nuoret kokevat myös itse, että heillä on vastuullaan ottaa hyvin varhain itsestään vastuuta. No sit jos mennään niin kuin tarkemmin katsomaan erilaisia ryhmiä, niin meillähän näkyy sukupuolten väliset erot hyvin vahvasti. Ne näkyy monella lailla myös syrjäytymisessä. Se näkyy myös siinä esimerkiksi, että millaiset asenteet nuorilla on työelämää kohtaan, millaisille koulutus- ja työelämäurille nuoret tytöt ja pojat hakeutuvat. Meillä on itse asiassa äärimmäisen segregoiva rakenne siinä, ja se on hyvin mielenkiintoista, kun samaan aikaan me ollaan aika tasa-arvoiseksi ainakin itseämme määrittävä yhteiskunta, niin kaikkialla se ei näy. Me näkyy myös esimerkiksi itsemurhaluvuissa, mielenterveysluvuissa näkyy sukupuolten eroja varsin paljon. Sitten semmoisia näkyy, että meillä jollain tavoin tuntuu siihen niin kuin teini-ikään, joka tarkoittaa tämmöistä 15-16-vuotiaita, niin siihen jotenkin pakkautuvaa hyvin paljon semmoista epävarmuutta, joka esimerkiksi näkyy kansainvälisesti suhteellisen korkeina lastensuojelulukuina. Eli meillä jollain tavalla se teini-iän vaihe on hyvin hauras, jossa tuntuu, että nuorten elämässä tapahtuu paljon semmoisia hyvinvointiin liittyviä notkahduksia, joissa sitten ei tunnuta pärjäävän yksin. Se, mikä nuoria ehkä, en osaa sanoa, onko tämä nyt kansainvälistä vertailua, mutta historiallista vertailua ainakin, että mikä tämän päivän nuorten niin kuin aikuistumisen perspektiivissä on erilaista kuin myös oman aikuistumisen 70-luvulla syntyneenä, niin on se, että me elettiin yhteiskunnassa
tai ikään kuin suomalaisessa ajattelussa, jota leimaa se, että meillä on jatkuva ikään kuin sosiaalinen liikkuvuus ylöspäin, eli nuoret jollain tavoin saavuttavat vauraamman ja hyvinvoivamman olemisen ja elämisen laadun ja elintavat ja elintason kuin vanhempansa. Ja tämän tyyppisessä maailmassa tämän hetken nuoret eivät elä. Nähdään, että tulokehitys ei ole positiivinen, vaan jotain aivan muuta. Että tavallaan meidän sosiaalinen liikkuvuus, jonka varaan tietynlainen suomalaisen niin kuin, yhteiskunnan itsenäistymisen tarina on perustunut, niin se on selvästi kangistumassa. Ja tämä varmaan antaa aika toisenlaisen ikään kuin tulevaisuuden perspektiivin tämän päivän tuorelle ikäpolvelle kuin mitä itselläni oli. Ja siitä olisi syytä myös keskustella. Ja samaten nuorten niin kuin kulttuureissa näkyy ihan historiallisesti ajatellen semmoinen tietynlainen itsestäänselvän edistysuskon hiipuminen. Nuoret ei missään nimessä ajattele, että maailma on menossa parempaan suuntaan, vaan hyvin moni nuori kysyy, että voiko tähän maailmaan hankkia lapsia. Kestääkö tämä maailma? Ja kyllä tämä niin kuin sillä tavalla niin kuin epävarmuuden keskellä eläminen, ilmastonmuutokseen liittyvä ahdistus, niin se ei koske vain niin kuin tiettyä pientä kaupunkin keskiluokkaa, vaan kyllä se alkaa olla laajemmassa määrin kuin nuoria koskeva asia. Ja siinä mielessä tämmöisen niin kuin uudenlaisen toivon ja jotenkin niin kuin uudelleen määritellyn, jos ei nyt edistyksen, niin valoisan tulevaisuuskuvan luominen on iso ja tärkeä tehtävä, joka ei voi olla tietenkään vain nuorten tehtävä, mutta meidän kaikkien tehtävä. Et siinä mielessä niin kuin tulevaisuuden tarinan kertominen on tällä hetkellä paljon muuta kuin toiveikasta. No, täytyy sanoa suoraan, että tuon allekirjoitan ainakin yliopistotasolla, joka vuosi on niinkin hyvässä asemassa, että saa näitä fukseja ensimmäisen vuoden opiskelijoita tavata, niin kyllä se on kovasti muuttunut sitten tämän sinänsä lähtökohtaisesti hyvin pärjäävän ryhmän, jos nyt sitten luokitellaan, niin heidän näkökulmansa omaan tulevaisuuteen on ihan selvästi erilainen kuin meillä oli silloin, kun me opiskelimme ja näin. Ja jos tuohon saa vielä lisätä, niin mä luulen, että se liittyy itse asiassa tähän todennäköinen tietoteemaan hyvin vahvasti, että nuoret, ainakin omista lapsista, ja tietysti tutkijanakin tiedän, niin nuoret elää myös aivan mielettömän moninaisen ja ristiriitaisen tiedon ja tiedon hyvien äärellä, ja tietää aivan älyttömän paljon, ja koko tämä niin kuin sosiaalisen median kautta avautuva globaalisti ikään kuin sinne kännykkään tuleva tietomäärä on sellainen, joka ehkä sitten tuottaa myös semmoista niin kuin psykologista tuskaa siitä, että mitä tämä maailma on. Tässä tämä tieto luo tuskaa varmaan näkyy nuorten ikäpolvien kohdalla. Ja siinä mielessä se kysymys, joka täältä aiemmin tuli, että miten näitä asioita pitäisi käsitellä, niin siksi juuri yhteinen käsittely olisi äärimmäisen tärkeää, ettei yksittäiset nuoret jää asioiden ja sieltä somesta tulevan tietomäärän kanssa yksin, vaan niitä asioita voidaan käsitellä laajasti ja yhteisöllisesti ja vastuullisesti muiden ihmisten kanssa. Vieläkö on katvealueella vai keskellä? Sieltä ilmeisesti löytyy kysymys. Kiitos oikein hyvistä luennoista. Hyvin sanoit siitä, että nuori kysyi, että miksi ei tehdä aikuisbarometria, että kuinka paljon on sitten tähän nuorisotutkimukseen liittyvää aikuisten hyvinvointiin liittyvää tutkimusta, että useinhan myös kysymys on se, että kuinka ympärillä olevat aikuiset jaksavat tukea niitä nuoria, jotka kamppailevat näiden kaikkien paineiden kanssa. Ja tästä kysyisin. Kiitos hyvästä kysymyksestä. Nuorisotutkimus on ihan lahduttavalla tavalla avannut ikään kuin ovensa myös esimerkiksi perheiden ja tietysti viranomaisten, mutta myös perheiden parissa tehtävän tutkimukseen. Ja se on äärimmäisen tärkeää, että mehän tiedetään tästä päivästä, että se millaiseen perheeseen ikään kuin taloudellisten ja henkisten ja sosiaalisten resurssien näkökulmasta, millaiseen perheeseen nuori
tai lapsi syntyy, niin sillä on itse asiassa tällä hetkellä erittäin paljon vaikutusta siihen, millaiselta se aikuistuminen ja aikuisuuden ja itsenäistymisen polku näyttää, että perheen merkitys tuntuu pikemminkin kasvavan kuin vähenevän semmoisena niin kuin hyvinvoinnin mahdollistajana tai ehkä sitten joskus jossain tapauksissa estäjänä. Ja siinä mielessä niin kuin nuorten ymmärtäminen ilman, että siihen otetaan koko ajan se ikäpolvien ja sukupolvien välinen vuoropuhelu tai ohipuhuminen, niin on kapea-alaista. Nuoret ei elä missään erillisessä kuplassa, niin kuin ei kukaan muukaan. Eskeltä löytyy. Kiitos. Just tämä, mitä puhuit tästä perheiden merkityksestä, niin tässä siskoni kanssa just mietittiin, me ollaan 60-luvun lapsia, että oliko meidän kohdalla oikeasti niin, että perheillä oli merkitystä. Johtuuko se siitä, että aika monet perheet tietyillä asuinalueilla oli ehkä aika samanlaisia, vai minkä takia se perheen merkitys on nyt niin valtava, kun ajattelee, että meillä on kuitenkin, sanotaan, että meillä on erittäin hyvä peruskoulu, ja sen pitäisi jollakin tavalla olla tasoittamassa, mutta just tämä tutkimus, tämä MESÄ-säätiön ja muu, niin siinähän kävi ilmi, että me luullaan koulusta liikoja ja koulun mahdollisuuksista, niin minkä takia se perheen merkitys jotenkin nyt on korostunut? Onko sinulla jotain ajatuksia siitä? No varmaan yksi on se, että tutkimustieto osoittaa, että perheet elää yhä erilaisemmissa todellisuuksissa ja ikään kuin perheiden väliset erot on kasvamassa. Että tavallaan semmoinen niin kuin yhtenäisen Suomen ajattelu ja tarina on siinä mielessä vähenemässä tai murtumassa, että meidän niin kuin perheiden resurssit on yhä epätasaisemmin jakautuneet ja näkyy myös siinä, että niin kuin hyvinvoimat nuoret voi yhä paremmin ja ne, jotka eivät voi hyvin, niin voivat yhä monenlaisimmilla mittareilla huonosti. Että ikään kuin eriarvoisuus eri perheyksikköjen välillä kasvaa. Tämä on yksi ikään kuin esitetty selitys. Mutta liittyy siihen varmasti myös se, että en muista kuka se oli, joka totesi, mutta mun mielestä oli aika hyvä toteamus, että yhä harvemman nuoren isovanhempi elää 50 kilometrin säteellä siitä nuoresta. Eli yhä vähemmän ikään kuin perheet ydin tai tämmöisen niin kuin vanhempien perhe tämmöisen yksikön ympärillä niin muodostaa jotenkin luonnollisia yhteisöjä, joissa nuoret vois elää ja saada tukea ja ikään kuin jossa kokemukset ja ymmärrys siitä, että mitä tämä maailmassa oleminen jotenkin siirtyisi. Että siinä mielessä niin kun nuoret joutuvat ja saavat hakea tukea ja ymmärrystä kasvamiseensa hyvin paljon myös muualta kuin siitä perhejatkumosta. Et perheet ikään kuin muuttuvat siinä mielessä toisenlaisiksi kuin mitä ne on aiemmin ollut. Ainakin voi kuvitella, että sen sanotaan lähiperheyksikön niin kuin suhteellinen osuus siitä informaatiotulvasta ja näistä vaikutteiden määrästä ja muusta, mitä tulee, niin on pienempi kuin aiemmin. Että siinä, ja tällä lailla siitä tulee varmasti kaoottisempi tästä. Ja kyllähän niin kuin ihan jos katsotaan nyt niitä rekistereitä ja indikaattoreita näkyy, suhteellinen lapsiperheiden suhteellinen köyhyys on lisääntynyt. Et ikään kuin se asema, jossa lapset siellä perheissään elävät, niin jotenkin siihen liittyy yhä enemmän monenlaista niukkuutta, mikä ei voi olla vaikuttamatta sitten niissä perheissä siihen, että millainen voimavara sieltä niin kuin vanhemmista suhteessa lapsiin rakentuu, minkälainen tuki sitten vanhemmat ja se perhe nuorelle on, ei vain taloudellisessa, vaan myös henkisessä sosiaalisessa mielessä. Kello käy. Vielä olisi aikaa yhdelle kysymykselle, jos yleisön joukosta tulee. Jos ei nouse enää, niin eiköhän kiitetä vielä esiintyjiä erinomaisista esityksistä. Ja heti perään tietysti osallistuvalle yleisölle hyviä kysymyksiä ja kiinnostavaa keskustelua. Ja toivon ja olen varma, että monet teistä jatkaa näistä teemoista ensi viikolla. Kuten huomataan, niin viikon päästä on jo sitten järki. Onko järkeä vai ei, vai tunteita järjen ja tunteiden suhteesta
kaksi mielenkiintoista esitystä. Eli tervetuloa ja myöskin verkon välityksellä, niin seuratkaapahan sitten. Hauskaa illanjatkoa. Kiitos. Kiitoksia.